on paikkansa koko kakkuun. Kiitos puheenjohtaja. Viimeinkin Kuusamon yleiskaavan päivitys on saapunut tähän saliin päätöksentekoa varten. Kaupungin valtuusto teki 12 vuonna talousarviokokouksessaan päätöksen käynnistää luonnonvarojen yhteenkäytön sovittamissuunnitelman laatiminen. Ja keskeisin syy tähän oli se, että löydetään eri elinkeinojen vaatimien maankäyttötarpeiden yhteensovitussuunnitelma tämän yleiskaavan muodossa. Vaiheita on paljon, monen tyyppisiä. On jouduttu vaihtamaan jopa konsulttia, se puhtaasti taas johtuu tehdystä hankintavirheestä, siihen ei sen kummempaa dramatiikkaa löytynyt, mutta tämmöisiäkin vaiheita työhön sisältyy. Minun mielestäni on löydetty nyt kompromissien kompromissi, jolla pitäisi pystyä elämään sekä metsätalouden, maa- ja metsätalouden, kaikkien luontaiselinkeinojen, kaivostoiminnan, matkailun ja suojelun. On myös aivan varmaa, että jossain vaiheessa, jos kaava hyväksytään tänään ja se saa lainvoiman, niin on myös aivan varmaa, että meidän alueelle tulee kohdistumaan kaivostoimintaa, varauksia tai malminetsintää. Ja minusta myös tänään pitäisi tämä kaava käsitellä ja hyväksyä siinä hengessä, että niille niin sanotulle ankan ulkopuolisille alueille sitten myös sallitaan sitä kaivostoimintaa. Ja myös päinvastoin sitten ankan sisälle ei tulla sallimaan kaivostoimintaa ja mikäli tälle niin sanotulle VR1-alueelle sitä kohdistuu, niin ne tultaisiin sitten määrittelemään kuitenkin kaavan hengen mukaisesti. Erittäin tarkkojen ja tiukkojen määräysten mukaisesti. Minun mielestä tämä kuluneet muutamat vuodet on ollut erittäin hyviä. Me on kuitenkin päästy tähän vaiheeseen. Täältä kaavasta löytyy paljon hyviäkin asioita. Se on valitettavasti nyt kulminoitunut näihin pariin kolmeen kysymykseen. Ja itse asiassa ihan loppumetreillä vielä kärjistynyt entisestään. Hyvää täältä löytyy meidän haja-asutusalueiden mitoitusperiaatteista, näistä kantatilan, niin sanotusta kantatila- tai emätilaperiaatteista luopuminen. Kylille saa rakentaa nyt ilman näitä talojen tasapuolisuusmitoituksia laskematta. Ja tällä toivotaan olevan kylille piristysruiske rakentamisen suhteen. Loma-asumiselle on erittäin hyviä mitoituksia. Ja tämä on hyvinkin kannustava tässä mielessä, rakentamiseen kannustava yleiskaava. Ja antaa hyvän ohjeistuksen moneen asiaan, vaikka välillä on tuntunut ehkä kirjoituksista ja kannanotoista päätellen hieman toiseksi.
Hienoa, että tämä kaava on tänne nyt meille tänään päätöksen, tai teille päätökseen tekoon tuota tullut. Ja ainakin minä toivoisin, että asiassa päästäisiin eteenpäin. Meillä on tulevia haasteita, tulevina vuosina paljon maankäytöllisiä haasteita, niin näitä pitää pystyä saamaan pois päiväjärjestyksestä, tekemään päätöksiä ja pääsemään eteenpäin. Vaikka mielipiteitä tämän prosessin aikana on ollut varsin reippaanlaisesti. Ja meillä on nyt puheenjohtaja sopii, niin pyydetään meidän konsulttiedustaja Ritva Kuusisto ja Erika Kylmänen esittelemään tämä viimeinen vaihe. Ne on tehnyt ansiokasta työtä, vaikka olivat erittäin vaikea saumaan minun uran aikana ensimmäiseen tällaiseen saumaan. Tämä vielä todella työryhmätyöskentelystä, jota kaupunginhallituksen nimeämän työryhmän johdolla on tehty, niin sekin on ollut tuota hyvää ja sen voimi on tänne asti päästy. No niin, kiitoksia tästä ja sitten ei muuta kuin korvat tarkkana ja olisiko puoli tuntia riittää. No niin, eli se on puoli tuntia sitten tästä kaavasta ja sen jälkeen sitten ollut taas pykälää verran viisi. No niin, päivää arvoisat valtuutetut, arvoisat puheenjohtaja ja muulaista oleva yleisö. Meillä on tosiaan iloja kunnia oli tulla tänne esittelemään tätä yleiskaavaa, joka on ollut todella pitkä prosessi ja tuota, nimenomaan prosessi, kuten maankäytösuunnittelu perimmiltään on. Ja tuota, te olette nyt, no niin hyvä, kiitos. Te olette nyt tosiaan päässeet prosessissa ratkaisevaan vaiheeseen ja tuota, keskustelemaan tänä iltana siitä, että hyväksytte strategisen yleiskaavan ja ne linjaukset, mitä siinä on tehty. 2012 vuoden lopussa alettiin suunnittelu. Tätä varsinaista yleiskaavatyötä edelsi luonnonvarojen yhteensovittamissuunnitelma. Siinä tehtiin vähän toisella nimellä käytännössä yleiskaavan perusselvityksiä. Ja jo siinä vaiheessa alettiin keskustelemaan myöskin näistä ratkaisuista. Siihenhän kuului hyvin paljon osallistamista. Minusta tämä yleiskaavaprosessi kaiken kaikkiaan on ollut esimerkillinen siinä osallistamisen mielessä, että mitä maankäyttö- ja rakennuslaki esimerkiksi osallistamiselta toivoo, niin minusta tämä on kyllä hyvä esimerkki siitä, että miten sitä tehdään. Ja uskoisin, että jokainen kuntalainen ja asiasta kiinnostunut on saanut asiasta tietoa riittävästi työn aikana. Tähän on kuulunut paljon ohjausryhmän kokouksia, asukaskyselyä, erilaisia kokouksia sidosryhmille, eli eri asioista kiinnostuneille kansalaisille. Tämä varsinainen yleiskaavaprosessi alkoi sen jälkeen, kun tämä luonnonvarojen yhteensovittamissuunnitelma oli saatu hyväksyttyä. Eli vuoden 2014 lopussa tuo yhteensovittamissuunnitelma hyväksyttiin ja sitten kaavaluonnoksen laatiminen yleiskaavaan aloitettiin sitten helmikuussa 2014. 14 osallistumis- ja arviointisuunnitelma oli nähtävillä keväällä 2014. Anteeksi, sanoin 2014 lopussa, 2014 alussa saatiin yhteensovittamissuunnitelma valmiiksi. Ja kaava on edennyt siitä eteenpäin, kuten yleiskaavat etenevät, eli kaavan luonnos pidettiin nähtävillä 2015 kesällä. Ja siihen laadittiin sitten jo yleisvastine, se on ihan tyypillinen tapa hoitaa asiaa, mutta tässä oli niin paljon sellaisia asioita, jotka oli keskustelua vaativia. Ensin linjattiin tämmöisiä yleisellä tasolla periaatteita, laadittiin yleisvastine, joka myöskin sitten
kaupunginvaltuustossa hyväksyttiin loppuvuodesta 2015, jonka jälkeen sitten päästiin tähän kaavaehdotusvaiheeseen, johon me sitten tulimme mukaan. Ja alunperin tätä yleiskaavaa oli tarkoitus laatia maakuntakaavan kanssa rinnakkain, siitä tämä nimitys, mikä tuossa alussa vilahti. Eli kun maakuntakaava etenee kolmessa vaiheessa, ajateltiin, että myöskin tämä yleiskaava etenee samalla tavalla, mutta sitten katsottiin tarkoituksenmukaiseksi laatia ihan tämmöisellä, sanotaan normaalilla kaavan laatimisen tavalla, eli kaikkia asioita yhtä aikaa käsitellen, myöskin tämä yleiskaava. Maakuntakaavahan on edennyt toiseen vaiheeseensa. Siellä on ensimmäinen vaihe hyväksytty, toinen vaihe on ollut nähtävillä ja kolmesta vaihetta ollaan aloiteltu. Et sinänsä oikeastaan aikataulut on menneet sinänsä aika hyvin yhteen, mutta nopeammin tämä on edennyt kuitenkin tällä tavalla. Maakuntakaavan kolmannessa vaiheessa esimerkiksi on näitä malmipotentiaalisia asioita, joita nyt on aika paljon käsitelty tämän kaivoskysymyksen kautta tässä yleiskaavassa. Ja yleiskaavaehdotusta alettiin laatimaan helmikuussa tänä vuonna. Myöskin tähän vaiheeseen on liittynyt osallistamista. Esimerkiksi sidosryhmien tapaamisia oli 3 kappaletta keväällä 2016. Pidettiin yleisötilaisuus siinä vaiheessa, kun kaavaehdotus oli nähtävillä. Nähtäville pito oli kesällä jälleen. Ja sitten sen jälkeen on työryhmän kokouksessa käsitelty vastineita, on pidetty viranomaisneuvottelu ja sitten kaupunginhallituksen kokous oli tuossa lokakuun lopulla. Ja tämä yleiskaava koostuu nyt 3 kartasta. Luonnosvaiheessa oli vain 1 kartta ja siitä viranomaiset huomauttivat, että se on hieman vaikealukuinen, koska asiaa on niin valtavan paljon ja kartan koko ei tietenkään voi olla aivan tavattoman suuri, että se on jotenkin käsiteltävissä. Ja nyt on sitten päätetty, että siinä on 3 erillistä karttaa. Ja oikeastaan tuo ykköskartta on se, mikä on se tärkein kartta. Siinä on yhdyskuntarakenteen, elinkeinojen, yhteyksien asioita ja kehittämistavoitteet. Eli tavallaan ne linjaukset, mitä Kuusamo kehittämiseltä haluaa. Kakkoskartassa ja kolmoskartassa on enemmän sellaisia asioita, jotka tulee muista suunnitelmista, esimerkiksi maakuntakaavasta tai valtakunnallisista päätöksistä, tämmöisiä maisema-alueet, turvetuotantoasiat, suojelualueet. Ja niitä tuodaan sitten sinne alemmanasteiseen suunnitteluun, eli osa yleiskaavoitukseen ja aikanaan asemakaavoitukseen asti. Niitä vain tuodaan tämän strategisen yleiskaavan kautta, että ne olisi sitten muistina sille, joka ohjaa niitä jatkosuunnittelun tehtäviä, taikka sitten niille suunnittelijoille, jotka sitä tekevät. Tähän yleiskaavaan liittyy luonnollisesti myös paljon soveltamista viranhaltijapäätösten ja muiden lupa-asioiden kautta. Esimerkiksi maa-ainesasiat, metsien käsittelyt, niitä joku aina käsittelee työssään, antaa luvan esimerkiksi maa-ainesten ottoon. Silloin katsotaan tätä yleiskaavaa, onko siellä sanottu asiaan liittyen jotain. Mutta joka kerta viranhaltija näitä asioita sitten joutuu työssään punnitsemaan, että mitä se yleiskaava tarkoittaa sen kyseisen hakemuksen ja päätöksen osalta. Kaavaehdotuksesta saatiin kohtuullisen runsaasti palautetta. Luonnoksestahan saatiin vielä paljon enemmän, mutta kaavaehdotusvaiheessa saatiin vielä 60 muistutusta ja 9 lausuntoa. Ja sieltä nousi esille tietyt asiat, esimerkiksi turvetuotantoalueita. Alueista tuli paljon muistutuksia. Siihen palataan myöhemmin, miten niihin sitten on tässä sen ehdotusvaiheen jälkeen reagoitu, miten karttoja on muutettu, mutta myöskin poronhoitoasioista,
kaivostoiminta puhutti edelleenkin, tuulivoima-asiat, suojeluasiat, maisema-alueasiat ja mineraalitietouraani hyödyntäjä asiat. Ja sitten myöskin tämä osa yleiskaavojen ja tämän strategisen yleiskaavan suhteen. Näistä aihepiireistä tuli kaavaehdotuksen palautetta. Ja nyt tuo Erika kertoo tarkemmin, että millä tavalla sitä sitten on muutettu tämän nähtävilläpidon jälkeen tätä kaavaa, että se mahdollisimman monen toiveita vastaisi. Maankäytön suunnittelu on kuitenkin aina kompromissi, koskaan sieltä ei tule semmoista tuotosta, josta kaikki voi sanoa, että tämä on hyvä ja olen tyytyväinen tähän. Kaikki asiat, miten itse haluaisin niiden olevan, niin on tässä sillä tavalla. Mutta kompromissi on ihan hyvä asia, koska siellä kuitenkin kaikkien toiveet tulee jollain tavalla toteutetuksi ja huomioon otetuksi. Minä käyn läpi tämän yleiskaavan sisällön ja suurin osa tästä asiasta keskittyy tuohon kaavakartta ykköseen. Ja tosiaankin yleiskaavalla on osoitettu myös asumiseen liittyviä asioita. Eli uusia aluevarauksia Kuusamon alueelle ei ole tarvitse tehdä, vaan tämä Kuusamon kaupungin väkimäärä mahtuu tiivistämällä olemassa oleviin taajamiin ja kyliin. Eli taajamat on merkitty. Niitä taajama-alueita on kaksi, eli Kuusamon keskustan taajama-alue ja sitten on Rukan taajama-alue. Ja myöskin täällä Kuusamon alueella on hyvin merkittävässä asemassa myös kylät. Eli Kuusamon alueella on paljon kyliä ja myös kyläalueelle on asuminen maaseutu alueella keskittynyt. Myös asumiseen on liitetty kehittämismerkintöjä, eli täällä Kuusamon keskustan alueella on eheyttämiseen ja tiivistämiseen liittyviä tarpeita, kehittämistarpeita. Samoin sitten kun asutus laajenee, niin ne on merkitty kaavassa sitten ruskealla nuolella, eli mitä näkyy täällä asuinalueiden ulkopuolella suunta sinne, että mihin asutus kehittyisi. Kuusamossa on todella paljon vapaa-ajan asumista ja tuossa kaavakartassa olemassa olevat vapaa-ajan asunnot on merkitty oranssilla laatikoilla. Niitä on noin 7000 vapaa-ajan asuntoa Kuusamon kaupungin rajojen sisäpuolella. Vapaa-ajan asumiseen on paljon Kuusamossa ratkaistu myös näillä ranta-asemakaavoilla ja ne on tässä kaavakartassa merkitty tämmöisellä pisteviivoituksella. Ja niitä näkyy täällä kaavakartoissa muun muassa. Tuolla on muun muassa esimerkki siitä, missä on ranta-asemakaava, olemassa oleva ranta-asemakaava. Vapaa-ajan asumiseen on liitetty myös kehittämisvyöhykkeitä. Yksi niistä on muun muassa tämä Kitkan ympäristön kehittämisvyöhykke. Ja se on merkitty AT1-merkinnällä. Ja toinen tärkeä tämmöinen kehittämisvyöhykke on vapaa-ajan asumisen kehittämisvyöhykke. Ja se on merkitty tämmöisellä vaaluaruskealla viivamerkinnällä. Kaava
esitetty myös matkailupalveluun liittyviä kaavamerkintöjä. RA-merkinnällä on osoitettu Rukan alueen loma- ja matkailualue, eli nämä on näitä asemakaavoitettuja ja yleiskaavoitettuja loma-asuntoalueita, näitä on siellä Rukan alueella. RA-merkinnällä on myöskin sinne merkitty sitten matkailupalvelujen kyläalue. Matkailulle on sitten olemassa kaksi kehittämismerkintää. Eli on tämä RA1-alue, matkailun ydinalue, ja sillä on se tarkoitus, että se osoittaa kansainvälisen ja ympärivuotisen matkailun ydinalueen. Ja se on tämä Ankkavyöhyke. Ja toinen kehittämismerkintä on VR1-alue, joka on tämän Ankkavyöhykkeen ulkopuolella ja tukee tätä RA1-aluetta. Eli tämä on myöskin monipuolinen kansainvälinen matkailujen kehittämisvyöhyke, mutta ei niin intensiivinen eikä ympärivuotinen matkailun kehittämisalue. Suurinta tuosta kaavakartta ykkösen alueesta on metsätalousaluetta, eli se on merkitty kaavakarttaan täällä. Ja sillä vihreällä värillä osoitetaan maa- ja metsätalousvaltainen alue. Alueen pääkäyttötarkoitus on tosiaankin maa- ja metsätaloudessa. Olemassa olevat maatilat on merkitty keltaisella ympyrällä. Ja myöskin maatalouteen on annettu toiminta- ja kehittämisedellytysten turvaamiseen yleiskaavamääräys. Porotalous on myös merkittävä tärkeä elinkeino Kuusamon kaupungin alueella ja sillä on tarpeita koko kunnan alueella. Poronhoito on otettu huomioon tässä kaavakartassa muun muassa tässä matkailun koskevissa kaavamerkinnöissä, eli RM ja VR1-alueissa ja sitten tuulivoimaan liittyvissä kaavamerkinnöissä. Ja tärkeä porohoitoon liittyvät tärkeät alueet ja erotuspaikat on määritelty sitten sinne kaavakarttaan tämmöisellä ruskealla neliöllä. Ja paliskunnan raja-aidat on erotettu kaavakartassa. Tämä on merkitty kaavakarttaan violetilla katkoviivalla. Poronhoidosta on annettu myös yleiskaavamääräys. Kaavamääräys 4. Porotalouden toiminta ja kehittämisen edellytysten säilyttäminen on turvattava kaupungin alueella. Kalastus on yksi sellainen vanhimmista Kuusamon elinkeinoista. Ja se on haluttu huomioida tässä yleiskaavatyössä. Vesistöt on määritelty kahdella eri sinisellä. Eli tämä tummemman sinisen alueen. Tummemmalla sinisellä on erotettu ne vesistöt, ne järvet, joissa harjoitetaan kaupallista kalastusta. Vaaleamman sinisellä välillä on osoitettu ne vesistöt, jotka ovat kotitarvo- ja virkistyskalastuskäytössä. Myös nämä kaupallisen tarkoitukseen osoitetut vesistöt ovat tärkeitä kotitarvojen virkistyskäytössä. Molempia näitä kalastusvesistöjä, molempia merkintöjä koskee se tärkeä asia, että vesistön laadun säilyttäminen hyvänä, mistä on annettu myös yleiskaavamääräys. Kaavakarttaan on merkitty myös olemassa olevat kalaviljelylaitokset ja luonnonravintolammikot. Noin reilun vuoden takaisesta hetkestä, jonka kaavaluonnos oli nähtävillä, niin siinä kaavakartassa oli myöskin osoitettuna nämä potentiaaliset kalankasvatusalueet. Tästä merkitystä on luovuttu, mutta sitten kuitenkin tämän kalanviljelyn edellytysten turvaamiseen on säädetty sitten yleiskaavamääräys, kaavamääräys 6. Toimintaedellytykset Kuusamon kunnan alueella on
kattava myös kalanviljely. Tuulivoimaan liittyviä kaavamerkintöjä on kaksi yleiskaavassa. Eli siellä on TV-merkintä ja TV1-merkintä. Ja TV-merkintä tarkoittaa tuulivoimaloiden aluetta. Ja tällä merkinnällä on lausutettu kolme maakuntakaavassa olevaa tuulivoima-aluetta. Eli nämä kolme tuulivoima-aluetta on jo tässä vahvistetussa ensimmäisessä vaihemaakuntakaavassa, jotka on osoitettu myös siinä tuulivoimaloiden alueessa. Toinen tämä tuulivoimamerkintä on TV1-merkintä. Se on potentiaalinen tuulivoimaloiden alue. Ja niitä on sitten tässä kaavakartassa enempi alue-merkintöinä. Molempia näitä merkintöjä koskee sama suositus 2 kilometrin etäisyydestä tuulivoimalan ja asutuksen, eli pysyvän asuinrakennuksen ja loma-asuinrakennuksen päälle. Ja myös molempia näitä tuulivoimala-aluemerkintöjä koskee se tärkeä asia, että painotetaan sitä, että ne tarkemmat tuulivoimaan liittyvät vaikutukset ja rakentamiseen liittyvät edellytykset niin täytyy nyt selvittää tarkemmassa suunnittelussa. Ja mikä tämä tarkempi suunnittelu on, niin on se, että mikäli tämä tuulivoima-alue halutaan ottaa käyttöön tai siihen suunnitellaan toimintaa, niin tällä alueella on laadittava tuulivoimaosayleiskaava, eli Kuusamon kaupunki aloittaa tuulivoimayleiskaavan laadinnan. Ja siinä vaikutusten kaavoituksen yhteydessä tutkitaan sitten tarkemmat vaikutukset. Ja sitten mikäli kyseessä on laajempi hanke, niin tehdään hyvä menettely. Eli tällä hetkellä Maaninnan tuulivoimahanke toteuttaa juuri tätä asiaa. Tänään Maaninnan tuulivoimahankkeen ympäristövaikutusten arviointi selostus tuli nähtäviin, eli siinä toteutetaan tätä YVA-menettelyä tutkitaan tarkempia vaikutuksia. Kaavakarttaan on merkitty turvetuotannon osalta vain luvitetut 3 turvetuotantoaluetta. Kesällä kaava-ehdotus oli nähtävillä ja silloin siellä oli mukana vielä nämä turvetuotantoon soveltuvat alueet Kemilän alueella. Ja niitä oli noin 8 kappaletta. Näistä merkinnöistä on nyt luovuttu, näistä potentiaalisesta turvetuotantoalueesta, eli TU1-merkinnöistä on luovuttu. Eli edelleen jatkossa, jos turvetuotantoa halutaan Kuusamon kaupungin alueella ottaa tuotantoon, niin edetään samalla tavalla kuin tämänkin mennessä, eli ympäristöluvituksen myötä, että toiminta ei muutu ollenkaan siitä aikaisemmasta. Kuusamossa ei ole kaivostoimintaa, mutta edellisen kumotun kaivoslain mukaisia kaivospiirejä on olemassa. Näitä kaivospiirejä ei ole merkitty tähän Kuusamon yleiskaavaan. Ja tätä kaivostoimintaa tähän yleiskaavatyöhön on lähdetty hakemaan rakentamaan matkailun kautta, koska matkailu on Kuusamolle tärkeä elinkeino. Ja matkailun imagoon rakentuu, tukeutuu vahvasti luontoon ja puhtaaseen ympäristöön. Näistä lähtökohdista yleiskaavassa on päädytty siihen, että kaivostoimintaa kielletään matkailun ydinalueella, eli R1 vyöhykkeellä, joka on tämä ankkavyöhykke, ja rajoitetaan matkailun virkistysalueiden alueella, eli VR1-alueella. Matkailun ydinalueen kaava merkinnässä lukee, että alueella ei voida harjoittaa kaivostikastus- ja jalostustoimintaa. Ja VR1-alueen kohdalla lukee kaivoslain mukainen rikastus- ja jalostustoiminta ei ole sallittua, mutta louhiminen voidaan tarkoin ehdoissa. Lisäksi kaivostoiminnasta on annettu seuraava yleiskaavamääräykset, niitä on 2. Eli Kuusamon kaupunki ei kaavoita jalostus-, kaivos- ja rikastustoimintaa Oulangan kansallispuiston alueelle.
sivistykseen liittyviä alueita. Ja ehkä niistä kaikista laajin tämä MU1-alue. Eli Kuusamon kunnan alueella on paljon luonnonolosuhteiltaan rikkaita ulkoilun ja retkeilun kannalta vetovoimaisia alueita. Ja tällaiset alueet on tässä kaavakartassa merkitty MU1-merkinnällä. Ja täällä MU1-alueella se on pääsääntöisesti metsänhoitoon liittyvä alue, mutta myös virkistyksen kannalta tärkeä alue. Ja alueella metsänhoito tapahtuu metsälain mukaisten säädösten perusteella. Ja myös maa-omistajat ja murskaus ovat näillä alueilla sallittuja. Oulangan ja Hossan alueen retkeilyalue tai luontomatkailualue on merkitty tämmöisellä omalla SVR1-merkinnällä erotuksena siitä muista virkistysalueista. Ja lisäksi virkistykseen on merkitty myös lähivirkistysalue B:llä. Ja sitten on BU-merkintä, joka on noita urheilua ja virkistyspalvelujen alueita lähinnä rukan alueen ja Kuusamon keskustaan. Sitten kalvakartasta kaksi. Tämä on semmoinen toteava kalvakartta, joka tukee sitten sitä kalvakartta ykköstä. Ja siitä on saatu kurjan paljon kalvotietoa ja tärkeitä asioita, jotka pitää huomioida yleiskalvassa ja myöskin niissä seuraavissa kalvoissa. Kalvakartta kakkosessa. Kalvakartta kakkonen kertoo maisema ja rakennetun kulttuuriympäristön asiat. Siellä on merkitty valtakunnallisesti tärkeät maisema-alueet ja maakunnalliset tärkeät maisema-alueet ja paikalliset tärkeät maisema-alueet sekä rakennetun kulttuuriympäristön, eli se, missä ihmisen kädenjälki näkyy rakennukset, niiden myöskin tärkeät valtakunnallisesti ja maakunnalliset tärkeät alueet. Kalvakartaan on merkitty myös elementtiokaupit vihreällä merkinnällä. Ja kiinteä kuinaisjäännökset, eli viime huhtikuun tilanteesta, jolloin niitä kiinteitä kuinaisjäännöksiä oli Kuusamon kaupungin alueelta 278 kappaletta, niin ne on merkitty tähän kalvakarttaan. Ja tosiaankin nämä tiedot tulevat maakuntakaavasta tai sitten esimerkiksi ympäristöministeriön ja valtioneuvoston päätöksestä. Kalvakartta kolmonen sitten kertoo luonnonympäristöistä ja luonnonsuojelualueista. Kalvakartta kolmosessa on esimerkiksi Kuusamon kunnan alueella olevat natura-alueet ja luonnonsuojelualueet, arvokkaat geologiset muodostumat, pohjavesialueet ja myöskin pohjaveden ottamus. Myös yksityisten pienten osuuskuntien pohjaveden ottamat ovat myös mukana tässä kalvakartassa. Niin, vaihdetaanpa taas vähän puhujaa, tulee vähän rytmiä tähän esitykseen. Ja kaavan määräysosiossa on myöskin suunnitteluohjeita. Eli siellä on erikseen niitä määräyksiä, jotka on, niin kuin sanottu, määräyksiä. Niissä ei ole kauhean paljon sitä soveltamisen varaa, mutta sitten on tällaisia suunnitteluohjeita. Eli nämä on ohjeiksi niille, jotka kaavaa työssään, tulkitsevat tavalla tai toisella, antamalla myöntämällä lupia tai tekemällä osa yleiskaavoja tai asemakaavoja. Ja näitä suunnitteluohjeita on aika paljon. Ensinnäkin siellä on rantarakentamiseen liittyviä suunnitteluohjeita. On asuinrakentamiseen liittyviä suunnitteluohjeita. Ja tavoitteena on se, että asuminen sijoittuisi sille hyvin soveltuville alueille. Ja se tukisi maaseudun asuttuna säilymistä. Mikahan tuossa viittasi tuossa aloituspuheenvuorossaan tähän kyläasiaan, eli tässä yleiskaavassa on nyt puettu kylien
asumisen tukeminen semmoiseen asuun, että on määritelty kylä. Se tarkoittaa Kuusamossa kokonaisuutta, jossa on 5 kylämäisesti ryhmittynyttä vakituisesti asuttua taloa. Eli 5 taloa, jotka kohtuullisen lähinnä toisiaan. Ja tämmöisessä alueessa, joka kyläksi tulkitaan, niin siellä ei käytetä kantatilamitoitusta. Eli rakentamisen luvat myönnetään siten, että katsotaan, että muodostuuko siitä kokonaisuudesta järkeä. Jääkö riittäviä yleisiä alueita esimerkiksi tieasioiden järjestämiseen ja yhteisten virkistysasioiden järjestämiseen. Noilla alueilla rakennuspaikan koko ranta-alueella on minimissään 5000 neliötä. Sitten siellä on annettu ohjeita lievealueen rakentamisesta, eli siitä mitoituksesta, mitä sen lievealueelle voi tulla. Lievealue tarkoittaa sitä asemakaavalla suunniteltua aluetta. Eli niiden välittömän läheisyyteen, jos haluaa rakentaa, niin siellä on yksi rakennuspaikka emäkiinteistön 3 hehtaaria kohti. Jos on alue, joka ei ole viemäröinnin piirissä. Sitten jos siellä on viemäröinti, niin sitten se on yksi rakennuspaikka 1,5 hehtaaria kohti. Eli tällä tavalla tuetaan sitä, että asutus sijoittuisi sen viemäröinnin piiriin, myöskin noilla lievealueilla. Sitten siellä on määräys, jossa kerrotaan, että loma-asunnon muuttamista pysyväksi asunnoksi suositaan semmoisilla alueilla, joissa on olemassa olevaa pysyvää asumista. Mutta tietenkin sitten siinä loma-asumisen pysyväksi muuttamisessa tulee myöskin nämä rakennustekniset asiat, joita sitten se rakennustarkastaja joutuu katsomaan, että täyttääkö se sen pysyvän asuinrakennuksen vaatimukset se rakennus, jota ollaan pysyväksi asunnoksi ottamassa. Ja noilla yleiskaava-alueilla, osa yleiskaava-alueilla, mitä siellä on teillä jo olemassa, niillä noudatetaan niitä kussakin kaavassa annettuja pinta-alavaatimuksia. Tämä koskee nämä pinta-alavaatimukset, mitä tässä on nyt sanottu, niin tämä koskee näitä alueita, joissa osa yleiskaavoja ei ole. No sitten ranta-alueita koskee määräykset, jotka liittyy rantarakentamiseen, mutta myöskin rannan virkistyskäyttöön. Eli siellä on maankäytön suunnitteluohjeena tämmöinen, että vapaan ranta-alueen osuus tulisi olla vähintään 1/2 todellisesta rantaviivasta. Ja se tulisi olla vähintään 250 metriä pitkinä jaksoina. Vapaaksi rannaksi luetaan myöskin semmoisia rantajaksoja, joissa on siellä taustalla sitä loma-asuntoa, mutta siihen jää siihen eteen riittävästi vapaata aluetta, vaikka oikeasti se tietenkin se alue on sen loma-asunnon käytössä, mutta tämä on tämmöinen mitoituslaskennallinen väline, että kun niitä rantoja suunnitellaan, miten niitä sitten lasketaan tätä määrää, mitä sinne voidaan sitä uutta loma-asutusta sijoittaa suunnittelun yhteydessä. Tässä on annettu rantarakentamista koskien mitoitusohjeita, eli siitä määrästä, paljonko loma-asutusta voi olla eri kokoisilla järvillä, suurilla, keskikokoisilla, pienillä järvillä, pienillä lammilla, jokivarsilla, saarissa. Eli kaikki perustuu aina siihen vesistön tyyppiin, joka liittyy tietysti siihen, että minkälainen se maisema on siellä alueella, miten se sietää sitä rakentamista, mutta myöskin siihen kantokykyyn, että jos on kovin pieni lampi, niin yleensä ihmisen toiminta kuitenkin jotain lisää tuo sinne lammen ravinnekuormitukseen ja sitäkin sitten yleiskaavan mitoitusohjeen kautta pyritään säätelemään, jos semmoista sitten suunnitellaan jossain vaiheessa.
Ja sitten siellä on tuommoinen vielä, että kyläalueiden rantavyöhykkeelle voidaan syöttää niitä 10 rakennuspaikkaa muunnettua rantaviivakilometriä kohti. Yleinen pääsy rantaan tulee ja vesi tulee turvata. Eli tämä on sitä varten, että jos kyläalueella tehdään tarkempaa suunnittelua, eli rantayleiskaavoitusta. Ranta-asemakaava on sitten taas oma lukunsa. Tämä yleiskaava, niin kuin yleensä kaikki maankäytön suunnitelmat, niin sillä on oikeusvaikutuksia. Ja ne oikeusvaikutukset perustuvat maankäyttö- ja rakennuslakiin. Kaava kuulutetaan voimaan sen jälkeen, kun kaupungin valtuusto on hyväksynyt sen ja mahdolliset valitukset on käsitelty oikeudessa. Silloin kaava tulee lainvoimaiseksi. Ja tämä strateginen yleiskaava korvaa aiemmin hyväksynyt yleiskaavan, eli vuodelta 2008 olevan Kuusamon yleiskaavan. Ja jatkossa, kun tänne tehdään esimerkiksi osayleiskaavoja, niin ne korvaavat toisiaan siinä järjestyksessä, kun niitä hyväksytään. Tämän jälkeen laadittavat yleiskaavat korvaavat omalla alueella tämän strategisen yleiskaavan, mutta niiden laadinnassa pitää noudattaa niitä periaatteita, mitä tässä yleiskaavassa on luotu. Tämä strategisen yleiskaavan ohjausvaikutus perustuu tähän kunnanvaltuuston päätökseen, jonka ehkä tänä iltana teitte. Ja se ohjausvaikutus, mikä siitä tulee, se astuu voimaan heti. Eli erona tuohon äskeiseen, kun sanoin, että se tulee oikeusvaikutteiseksi sen jälkeen, kun valitukset on käsitelty. Ohjausvaikutus tulee kuitenkin heti voimaan, koska niin kuin sanoin, niin kyse on siitä linjauksesta, minkä valtuusto tekee alueensa kehittämistä koskien. Tämän jälkeen suunniteltavilla kaavoilla niissä täytyy ottaa huomioon se, mitä tässä strategisessa yleiskaavassa on päätetty, ne periaatteet. Tämä yleiskaava koskee sekä viranhaltijoita, eli viranhaltijoiden täytyy siinä työssään noudattaa niitä linjauksia, mitä tässä tulee, mutta se koskee myöskin päättäjiä. Eli jos halutaan sitten jossain vaiheessa mahdollisesti poiketa niistä linjauksista, mitä tässä on tehty, niin sitten täytyy käydä samantyyppinen prosessi uudelleen, koska se maankäyttö- ja rakennuslaki perustuu siihen osallistamiseen, täytyy olla vaikutus. Mahdollisuus vaikuttaa osallisilla, joita ovat käytännössä kaikki kunnan, kaupungin asukkaat ja muut, joilla on jotain intressiä asioihin. Täytyy olla mahdollisuus vaikuttaa niihin asioihin. Eli sitä kautta se prosessi on se tärkeä. Ja jos halutaan poiketa jossain vaiheessa, tai katsotteko jossain vaiheessa, varmasti katsotaan myöskin vanhentuneeksi tämä yleiskaava, niin sitten se prosessi käydään uudelleen. No, sitten täällä strategisessa yleiskaavassa on määritelty, että täällä jää voimaan osa yleiskaavoja. Eli siellä on lueteltu Ruka, Veska, Viipusjärvi, Kesäjärvi, Suininki, Oivanki ja Pyhäjärvi. Ne on niin uusia kaavoja, ettei niiden kumoaminen tämän yleiskaavan kautta ole tarkoituksenmukaista. Ne on myöskin tehty tarkemmalla tavalla kuin tämä yleiskaava. Eli siinäkään mielessä niiden kumoaminen ei ole tarkoituksenmukaista. Mutta esimerkiksi Kuusamon kirkonkylän yleiskaava tulee korvautumaan tällä strategisella yleiskaavalla. Se on vanha oikeusvaikutukseton yleiskaava, eli se ei muutenkaan enää ohjaa riittävässä määrin suunnittelua tällä alueella. Ja vielä lisäksi on määritelty, että RM1-merkintä, eli tuo Ankan aluerajaus, se koskee myöskin noita voimaan jääviä kaavoja. Eli ne periaatteet tästä elinkeinon yhteensovittamisesta, mitkä on yleiskaavassa luotu, ne koskee myöskin noiden yleiskaavojen alueita.
vaikka siellä yleiskaavassa niitä asioita ei ole silloin käsiteltykään, kun se yleiskaava on laadittu. Minusta tuntuu, että me on sanottu se, mitä meidän tarvii tästä asiasta sanoa, ja luulen, että niitä on niitä kysymyksiä jäänyt vielä paljonkin, ja siirrän puheenvuoron nyt puheenjohtajalta. Kiitos. Kiitoksia tästä esittelystä, ja varmaan olette jääneet siihen, että vastaalle tulee. Eli mennään sitten tähän pykälään takaisin sillä tavalla, että luetaan ehdotus, eli kaupunginhallitus päättää esittää kaupunginvaltuustolle liitteenä olevan lausuntojen ja muutosten vastineessa toteutuun muutoksen korjatun kuusimman strategisen yleiskaavaehdotukseen kaavakäytön 1, 2 ja 3 sekä merkintät ja määräykset hyväksymistä. Ja tästä avaan keskustelun. Valtuutettu Härkönen. Kiitoksia, arvoisa puheenjohtaja. Kiitoksia myös Rantoliminesusta ja tästä erittäin selventävästä yhteenvedosta. Tämä on ollut pitkä prosessi, johon myöskin muut on osallistunut hyvin voimakkaasti. Ja myöskin valtuusto on tiedote, missä mennään. Siinä mielessä ollaan kyllä nyt aika kalkkiviivoilla, että nyt tarvitsisi kyllä meidän tehdä niin kuin tästä linjaus. Keskustan valtuustoryhmä kokoontui eilen. Käytiin tästä keskustelua ja tultiin siihen tulokseen, että olemme hyväksymässä tämän esityksen. Ja sillä tavalla, tietenkin tämä on kompromissien kompromissi, tämä on ihan selvä juttu. Mutta kuitenkin tämä on myöskin elinkeinoelämän puolelta erittäin tärkeä asia, että saadaan näitä investointeja käyntiin ja tämä epävarmuus saadaan poistettua. Ja tässä suhteessa niin kuitenkin on käytetty tähän ostopalveluun 300 000 € plus henkilöstön työpanos. Että kyllä tämä nyt sillä tavalla on aika maksanut ihan merkittävästi. Ja siinä mielessä niin olisi hyvä, että tämä pystyttäisiin tässä salissa nyt päättämään ja tekemään siitä myönteinen päätös. Kannatan tuota hallituksen esitystä. Niin, kiitos tästä. Ja sitten seuraava puheenvuoro on valtuutettu Säkkinen. Kiitoksia, arvoisa puheenjohtaja. Kaskatti korvaa vähän tuossa tuo uraani, että kaupunginhallitus olisi tehnyt vuonna 2007 sellaisen päätöksen, että uraanitoimintaa ei sallita, mutta mä haluaisin tarkentaa sitä, että onko tehnyt kaupunginhallitus vai kaupunginvaltuusto. Mutta muutama kyllä päätösehtyksen takana. Kiitos. Joo, kiitos puheenjohtaja. Minunkin täytyy kyllä esittää kiitokset konsultille, niin kuin täällä Mankinen totesi. Erittäin hankalassa tilanteessa tulitte tähän ja kohtuullisen hyvin olette selvinnyt tämä viimeisen versio. Oli paljon parempi, mitä ne ensimmäiset versiot. Mutta pakko samaan yhteyteen todeta, että ihan valmistuva kaava ei vielä ole. Tämä tosiaan on pitkä matka
tuntuu, että tämä on nyt niin kuin väännetty tosi perusteellisesti. Ja ymmärrän, että jossakin saattaa tuntua, että on jopa yllästymisen asti väännetty tätä asiaa. Ja minä en nyt tässä vaiheessa vielä päivän sisältöön sen tarkemmin. Pureudun vaan tästä menettelystä nyt lähinnä ensin. Kesäkuun jälkeen on vauhti on aika kova ja on vähän semmoinen tunne, että tässä nyt ihan väkisin halutaan runnoa tämä päätös vaaliin ja ikään kuin halutaan lakaista matoa annettavaa. Tämä on vaikea asia, mutta se, että johonkin asia on tympääntynyt sen käsittelyyn, niin se on huono peruste sille, että tehdään väkisin arveluttava päätös. Täällä puhuttiin näistä kaavan kustannuksista, niin tosiaan tämä on maksanut paljon. Mutta pakko on sanoa, että sitten se vasta maksaa, kun se oikeuskäsittelyyn jälkeen palautetaan meidän uudelleen käsiteltäväksi. Mutta tästä menettelystä kaupungin pyysi lausunnon ELY-keskukselta näiden kaavojen keskinäisestä käsittelyjärjestyksestä. Eli ELY-keskus antoi 3. kesäkuuta sen lausuntonsa ja siinä todetaan. Ja se on tavalla, kun minä olen henkilökohtaisesti samaa mieltä koko matkan ajan, että niin sanottu välialueen kaava pitäisi käsitellä ennen tätä kaavaa. Ja myös tuo niin perin omituinen menettely, kun me pyydetään lausuntoa ja sitten menetellään päinvastaisesti, kun siinä lausunnossa todetaan. Meidän voidaan menetellä myös, niin kuin nyt esitetään, mutta minkäänlaista järkeä hiventä siinä kyllä ei ole. Se lokakuusamon matkailukaava on käytännössä ollut lähes valmis. Me saadaan se aika pienellä vaivalla parin 3 kuukauden odottamisajalla lainvoimiseksi. Ja uskoisin, että se pystyttäisi. No, tietenkään turhaan spekuloida, että tuleeko siitä valituksia. Mutta paljon helpomman kautta me saadaan se edes maaliin. Nyt, jos me vahvistetaan tämän kaavan ensin, niin meidän pitää käytännössä purkaa se välialueen kaava ja niin kuin tässä todettiin ohjausvaikutus olemassa, niin ruveta sinne sitten piirtelemään näitä pankkamalleja. Toisaalta, kun se välialueen kaava on tarkempi kaava, niin ne ei voi olla yksi yhteen, vaan meillä tulee ikään kuin samanlainen taistelu tästä asiassa sitten siinä välialueen kaavan yhteydessä. Elikkä pyydän, että ihan vakavasti harkitsette tätä asioiden käsittelyn järjestystä. Tässä ei ole mitään salaliittoja taustalla, vaan minä ihan aidosti haluan, että se välialueen kaava saataisiin menemään maaliin, eikä taisteltaisi 2 kertaa tätä samaa asiaa. Elikkä lukekaa vakavissaan se keskuksen lausunto. Ai niin, näistä etinosta aineistosta, mutta en löytänyt niin siitä kysymys, miksi se puuttuu tästä aineistosta. Elikkä esitän, että tämä kaava jätetään pöydälle ja käsitellään lokakuusamon matkailukaava. Ensin ennen tätä kaavaa, niin kuin ELY-keskus on lausumassa 3.6.2016 todella. Joo, ELY-keskuksen lausuntohan oli sellainen, että he otti kantaa siihen, että mitä jos haluttaisiin tämä välialueen kaava hyväksyä ennen strategista yleiskaavaa. Että onko se mahdollista? Heidän neuvottelussa heidän kantansahan oli ensin näin, että parempi olisi, että hyväksyttäisiin ensiksi tämä strateginen yleiskaava, koska se on normaali kaavajärjestelmän mukainen tapa, että yleispiirteisempi ohjaa yksityiskohtaisempaa. Ja he niin kuin sanoivat sitä, että se olisi selkeää, että se olisi ensin hyväksyttynä tämä ja sitten ne samat asiat tulee siellä välialueen kaavassa. Mutta sittenhän he kirjoitti tämän lausunnon, kun oli ajatus, että tämä välialueen kaava ehkä sitten tulee sieltä kuitenkin aikaisemmin ja että se halutaan vielä aikaisemmin ennen kuin tämä ehtii valmiiksi. Mutta että
en tunne sitä radioalueenkaan sisältöä tietenkään sillä tavalla, mutta tuota, nämä periaatteet, mitä tuota, jos tämä yleiskaava ennen sitä hyväksytään, niin nehän pitää olla siellä välialueen kaavassa. Täällä on sanottu RM-aluetta koskien aika selkeästi, että louhiminen, rikastaminen, jalustaminen on kielletty sillä alueella. Minun nähdäkseni nuo samat asiat pitää kirjoittaa sinne välialueen kaavaan. Ja tuota, en tiedä, onko siinä jotain suurempaa asiaa sitten, joka liittyy siihen itse sen kaavaan, koska en tunne sitä, mutta tuota, en niin kuin näe mitenkään, minä en näe kyllä ongelmalliseksi sitä asiaa, niin kuin sanoin, että en tunne sitä. Elyn lausunto puuttuu aineistosta, koska sehän on ollut vaan semmoinen heidän, niin kuin, heiltä itse asiassa pyydetty tuota mielipide siitä, että jos sitä halutaan tuota Kuusamossa päättäjille kertoa myöskin se elyn kanta sillä tavalla, että se on paperilla, niin se pyydettiin sitä varten. No niin, kiitos tästä. Ja nyt on tehty tälle esitys, niin nyt sitten ainut keskustelu, mistä käy vaan on tästä todella parantunut. Onko nyt joku semmoinen löyntikanta? Ei kannata. No mutta ei, kun nyt puhutaan vaan pöydällä. Anni, miten esittänyt se pöydälle valtakunnassa väliarvojen kaava? Tätähän ei kertonut tässä valtuutettu. Hän itse no, hei, nyt puhutaan. No niin, eli seuraava puheenvuoro on valtuutettu puolella. Niin, arvoisa puheenjohtaja. Niin, arvoisa puheenjohtaja, minä annan kannan esitystä. Me on pyydetty lausuntoja, minusta ne on ihan perusteet, mitä Tamme esitti tuolta, ja minä olen samaa mieltä ja kannan tästä esitystä. Eli nyt on tehty kannatus tuolle todelle tanoa. Ja nyt vaan on kysymys vielä se, että jatketaan tuota käsittelyä vai ei. Ja osaamme tänne, että jatketaan tietysti. Ja puheenjohtaja ainakin itse on ihan hallituksen esityksen kannalla ehdottomassa. Nyt meidän pitää äänestää sitten siitä, että jatketaan tuota käsittelyä vai ei. Tämä varmaan sopii kaikille ja tuota, esitän taas nimenomaan äänestystä ja se, että sitä jatketaan, niin tätä käsittelyä on jaa ja Tammen esitys on sitten sopiva. Aloitetaan. Ervasti Hannu. Jaa. Matti. Jaa. Pertti. Joo. Flöy. Jaa. Heiskanen. Jaa. Entilämättä. Jaa. Hänninen. Jaa. Härkönen. Jaa. Juutinen. Jaa. Kalluki. Jaa. Karjalainen. Jaa. Karvonen. Jaa. Temppainen. Jaa. Kortesalmi. Jaa. Täkelä. Jaa. Täsmä. Jaa. Majava. Jaa. Murto. Jaa. Mustonen Leena. Jaa. Tuula. Jaa. Mäkelä. Jaa. Määttä Juhani. Ei. Mika, jaa. Taisto. Jaa. Veli. Jaa. Parviainen. Jaa. Poutanen. Jaa. Ronkainen. Jaa. Saapukki. Jaa. Saarela. Tyy. Ei oo, siis pois. Aikalla. Aikalla. Voisi keihin poistua.
Tammi. Ei. Tumperi. Jaa. Tuomila. Ei. Turunen. Jaa. Tyni. Jaa. Törmänen. Jaa. Virtanen. Jaa. Tiedemas. Ei. Polojärvi. Jaa. Ja Palo. Jaa ääniä 38 ja ei ääniä 4. Eli jatketaan tätä käsittelyä. Ja todetaan, että Saarella oli pois äänestyksen ajan. Arvoisa puheenjohtaja ja valtuutetut, käytän sinivihreän puolueen ryhmäpuheenvuoron, eli kokoomusryhmän puolesta, ja sitten seuraavaa. Eli minulla nousee tässä yleiskaava-asiassa kolme kultaa. Eli vihreä kulta. Meidän metsävaramme, luontomme. Sininen kulta, meidän puhtaat vetemme. Ja valkoinen kulta, puhdas talvinen lumi. Meillä on hieno prosessi takana. Sen loppukuukausista haluamme kiittää meidän avustajamme Erika Kylmästä ja Ritva Kuusista. On ollut erinomaisen hienoa tehdä työtä teidän kanssanne ja osaamisen tukemana. Eli niin kuin täällä on todettu, niin tässä on noin 4 vuoden prosessi kysymyksessä. Ja tämä on erinomaisen oiva esimerkki siitä, miten otetaan eri tahojen näkemyksiä huomioon. Onhan tässä Kuusamon tulevaisuuden näkökulmasta erittäin merkittävästä asiasta kysymys, kun mietitään, miten meidän 5804 kilometriä tullaan käyttämään. Lähdettiin luonnonvarojen yhteensovittamisesta, eri elinkeinojen yhteensovittamista. Eli tavoitteena oli selvittää, että miten täällä voidaan elää, harjoittaa ammattia ja niin edelleen. Hyvässä yhteisymmärryksessä. Ja nyt olemme sitten siinä Grande Finalessa. Eli tämän kokouksen aikana toivon mukaan kokous toivoo, että päästään niin sanotusti maaliin ja päästään vakauttamaan Kuusamon tulevaisuutta. Tässä on ollut sellainen vaihe meillä, että miettii, miten tämän asian kanssa toimitaan. Mä ymmärrän, että tämä hallituksen esittämä päätös vakauttaa meidän tulevaisuutta. Tässä en malta olla sanomatta, että kun päädettiin tästä Itä-Rukan asiasta, niin harmillista todella on, että se ei ole etenemässä ihan tämän tiedon mukaan niin kuin toivomme. Toivon tietysti tämän yleiskaavan osalta, että tässä ollaan sitten paremmin etenemässä. Eli eri mielipiteitä on otettu huomioon. On otettu metsätalouden näkemyksiä, maatalouden, porotalouden ja myös kalastus niin edelleen. Ja on otettu ja ollaan ottamassa kaivostoimintaan myös kantaa.
Tämä kaava on poliittinen tahtotila, Kuusamon poliittinen tahtotila. Tähän on ottanut kantaa myös viranomaiset ja tämä prosessi, siinä on käyty hyvin perusteellisesti läpi näitä asioita keskustellen, keskustellen ja keskustellen. On lausuttu kahteen kertaan ja niitä on otettu huomioon tätä kaavaa laadittaessa. Meillä on ankka. Karttanumero yhdellä. Meidän oma ankka. Toivon, että siitä ei tule mitään uutisankkaa, vaan että se on tämmöinen ohjaava ankka. Sopii hyvin meidän vesistörikkaaseen kuntaan. Kuusamo on muualta tulleena. Eli junan tuomana vaan kumipyörien päällä kulkeneena voin todeta, että meillä on erittäin monipuolinen, rikas, monella tavalla rikas kunta. Tällaisia ei monesta päin Suomea löydy. Älkäämme olko näille arvokkaille asioille sokeita. Emme varmaan haluaisi niitä antaa pois. Meillä puunjalostus, maatalous, porotalous ja matkailu ovat tärkeitä elinkeinoja. Meillä on siihen hyvät mahdollisuudet, mitä enemmän mennään tulevaisuuteen ja yritetään nähdä vuosikymmenten, vuosisatojen eteenpäin. Se on varmasti sellainen rikkaus tuleville sukupolville. Vaalikaamme sitä. Hyvät valtuutetut, teemme nyt tahdon ilmaisun, miten tästä asiasta mennään eteenpäin. Ja meillä kokoomuksessa ei tehdä mitään ryhmäpäätöksiä. Jokainen meistä ajattelee itsenäisesti ja sen mukaan sitten äänestys käyttäytyy, mutta olen ymmärtänyt, että me olemme tämän hallituksen esityksen takana. Kiitoksia. No niin, arvoisa puheenjohtaja, tuossa kahtelin vanhoja muistiinpanoja, niin on ollut tässä ohjausryhmässä sen 2,5 vuotta ja monta palaveria on pietty ja olen ollut tässä työryhmässä kuusamolaisen maanomistajan silmillä kahtelemassa tätä yleiskaavaa ja siihen tulevia merkintöjä. Alun pitäen tässä on vuosien saatossa minultakin kyselty tätä kaivoskantaa, kun itse siellä mineraalialueella olen asustellut pikkuikäni ja nähnyt aikoinaan sen koirikasvusmontun kaivamisenkin siellä. Ja siinä vaiheessa, kun sitä montua kaiveltiin, niin oltiin hyvin toiverikkaita siitä, että Kuusamossa on kultakaivos. Mutta aika on kulunut ja siihen aikaan ei saatu sitä kaivosta tehtyä sinne ja nyt on taas uudet ajat ja uudet tuulet ja tässä kun on tätä kaavaa kehitelty ja viety eteenpäin, niin alun pitäen se lähtökohta, että mikä on kuusamolaisen maanomistajan maksama hinta siitä, että Kuusamon ei kaivosta sitten tule. Ja olen omalta osaltani yrittänyt vaikuttaa siihen, että kuusamolainen maanomistaja ei ole tämän kaivosvastaisuuden maksumies yksinään. Ja mitä tulee näihin kaavamerkintöihin tässä maa- ja metsätalouden osalta, maa-ainisten osalta, tuulivoimahankkeen osalta, niin siinä mielessä niin olen valmis tämän tämmöisessä muodossa hyväksymään, mitä nyt on esillä tämä kaava. Ja kun näitä alemmanarvoisia kaavoja sitten laaditaan, niin tässä vaiheessa tulee olla kuusamolaisen maanomistaja hyvin hereillä, että minkälaisia merkintöjä siellä sitten tulee kaavoja ja minkälaisia työkyvyssuojakysymyksiä ja muuta sitten mahdollisesti tulee. Että niistä ollaan sitten
tietoisen ja osataan vaatia myöskin sitten niistä maanomistajista tulevista haitoista niin korvauksia. Suurimpana kärsijänä tässä täytyy sanoa, että jotka ovat muistutuksen jättäneet tähän matkan varrella tähän kaavaan, niin ovat ne, jotka olisivat valmiita hyväksymään kaivostomia maillaan. Kallis prosessi on pikkuhiljaa loppu suoraan, mutta toivottavasti tämä on sellainen viesti, että tässä sitten usko Kuusamossa säilyy ja pystytään eri elinkeinoja harjoittamaan tässä niin kuin tähänkin asti, eikä isompien konfliktien tulisi. Ja näistä rakentamisista ja muista, niin myöskin tuossa kun tuli esittelyssä esille, niin myöskin sivukyljille pystytään tässä myöskin jatkossa rakentamaan. Siinä mielessä niin olen pyrkinyt oman osani tekemään tämän eteen ja olen valmis oman osani hyväksymään tämän esitetyn kaavan. No niin, kiitoksia tästä ja sitten kaupunginhallituksen puheenjohtaja. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Olen tässä tämän vaalikauden aikana toiminut noin 20 ohjausryhmän kokouksen puheenjohtajana luonnonvaratyöryhmässä ja sitten tämän yleiskaavan ohjausryhmän puheenjohtajana. Ja kyllä siinä paljon kärsivällisyyttä ja sovittelua on tarvittu, mutta ihan hyvin on hermo kestänyt, että joskus aamujen tunteina on pikkusen joutunut pohtimaan, että miten mennään eteenpäin. No on tehty kaksi asiakaskyselyä tässä, asukaskyselyä ja sidosryhmätilaisuuksia on ollut huomattavasti enemmän, yleisötilaisuuksia on varmaankin liki 10 ollut. Ja valtuustossa tätä muistaakseni on keskitytty 4 kertaa, tämä on 4. kerta taitaa olla nyt täällä. Laajasti on tätä asiaa pohdittu, on käyty viranomaisneuvotteluja useampia, sitten on ollut luonnonvarojen osalta, erityisesti kun tuossa viikonlopun aikana luvin tätä kaavaesitystä läpi, niin siellä on hyvin kattava selvitys meidän olemassa olevista luonnonvaroista taustalla ja on ihan hyvät kirjaukset, miten luonnonvaroja voidaan kestävällä tavalla pitäjässämme kaupungissamme hyödyntää. Ja tässä kaavaesityksessä on sitten tavallaan soviteltu vielä nämä elinkeinot toisiinsa, että miten ne voivat toimia. Ja minusta tämä on suuri mahdollisuus vahvistaa kaupungin elinvoimaa. Kyllä meidän asiantuntijat on kyllä tehnyt hienon työn tässä tämän vuoden aikana, että on tavallaan saanut, siellä oli meillä jonkin verran mitä tavallaan kirjoittamattomia asioita siellä aikaisemmasta työstä, että saatiin ne tänne sisällytettyä nyt tähän kaavaesitykseen ja tämä on ollut hyvää luettavaa ja äskeinenkin tavallaan tiivistetty esitys oli hyvä kuvaus siitä, millainen kaava me ollaan nyt hyväksymässä. Lämmin kiitos teille. Ja sinne luonnonvarasuunnitelmaan on kirjattu se, että 2 vaalikauden jälkeen asia olisi hyvä tarkastella uudelleen. Onko tilanteet muuttunut, onko siellä jotakin syytä meillä, jota ei ole aikaisemmin huomattu, tarkentaa vielä kirjauksia ja mennä sillä tavalla eteenpäin. Minusta se on myöskin nämä tilaisuudet on käytävä ja toimittava sovitulla tavalla. Kuitenkin nyt on tärkeää, että tämä saadaan maaliin, tämä meidän kaavatyö, jotta investoinnit pääsevät nyt käyntiin ja saadaan tavallaan tämä kehittämistyö esille. Olen tämän hallituksen esityksen takana. Kiitoksia, että valtuutettu Heikkilä. Kiitos puheenjohtaja. Nyt on tietysti jo kuultu, että täällä päätöskeskustelussa meneillään, mutta olisi kysymys tuolle asiantuntijaryhmälle ja tietysti työryhmän jäsenille, jos puheenjohtaja salli. Olisin kysynyt sellaista asiaa, kun tuolla Tolpanimen suunnalla asustelen. Ja kun katson nyt sitä kaavakautta ykköstä, niin siellä on merkattuna asuntoaluetta ja lähikirkistysaluetta. Ja sitten siellä Tolpanimen nokassa on tämmöinen matkailupalvelujen alue, mitä löytyy sen kukalta. Niin osaisitteko selittää tai sanoa, että mikä on tämän karttamerkinnän historia ja taustalla? Ei.
läheisyydessä oleva virkistysalue. Luonnosvaiheessa jo siellä, ja täytyy sanoa, että rehellisesti, että en tunne niin hyvin sitä, että millä perusteella se siellä olisi. Mika varmaan tietää, ihan mielenkiintoinen kysymys siinä mielessä, että tuota alue kohtuullisen lähellä keskustaa, mutta siihen varmaan ehkä on joku syy. Puheenjohtaja, tuota, en ole ihan varma, mä oletan, että se tulee Kirkonkylän osa-yleiskaavan merkinnästä. Mä käyn tarkistaa tuota käyttävältä se, vai onko kaupunginjohtaja? Niin, se asemakaava päättyy tuohon, ja se on siinä Kirkonkylän osa-yleiskaavassa, jolla ei ole lainvoimaa, niin sen vaikeaa. Elikkä se on yleiskaavan mukainen. Tässä on aika pitkälti varmaan noudatettu näitä yleiskaavoissa olevia periaatteita. Mutta kuten äsken tuossa sanoin, niin se kirkon yleiskaavahan on tosiaan kohtuullisen iäkäs. Ja tuota, se on varmaan niitä ensimmäisiä kaavoja, joita tuota, joudutaan päivittämään tämän prosessin jälkeen. Ja tuossa, siinä yhteydessä varmaan tuokin sitä tarkastellaan, että mikä se on se tuon oikea käyttö. Mika, paitsi että jo minä konsultti. Täältä löytyy semmoinen mielenkiintoinen virhe, aina kaikissa asioissa on virheitä. Kaikissa asioissa on virheitä, ja täällä on tässä kaavaselostuksessa merkittyjä selityksissä RM-kohdalla, että se on matkailupalvelujen alue, ja se on tuota, merkinnällä on osoitettu Rukan matkailukaupunki, eli tuo Rukan matkailukaupungin lähiö. Tämä asia on nyt niin kuin selkeä kaikille. Mennään eteenpäin ja seuraava puheenvuoro on valtuutettu Flöö. Kiitoksia, arvoisa puheenjohtaja. Olen tässä asiassani hyvin pitkälti samalla linjalla kuin viisasti puhunut keskustan ryhmäpuheenjohtaja Heikki Härkönen, että asia on saatava eteenpäin ja päätökseen, että varmuus poistuisi tätä Pohjois-Kuusamon aluetta. Olen siinä mielessä samaa mieltä kuin kaupunginhallituksen puheenjohtaja Hänninenkin, että sitten kun 8 vuoden päästä niin asioita tarkastellaan, niin varmaan niin on joitakin kysymyksiä ja muistutuksia, mitä voisi paremminkin huomioida eri tahoilta. Ja esimerkiksi vesialueiden yhteismetsän kannanotto olisi sellainen, mikä ehkä olisi kannattanut paremmin sisältää, mutta ei sitä nyt ehkä tässä tilanteessa tarvitse alkaa muuttamaan. Toivottavasti se otetaan tulevaisuudessa huomioon samaan tavalla kuin muitakin. Tietenkin joitakin pieniä teknisiä asioita, niin kuin esimerkiksi Säyneenvaaran virkistysalueen merkintöjä ja tämmöisiä, olisi toivonut, että ne olisi toukosta tullut sinne, mutta en nyt ala niitä niin kuin, tässä nostamaan. Mitä yleensä olen myös samaa mieltä, mitä kokoomuksen Turunen esitti, että olisi toivottavaa, että Kuusamossa kestävästi vihreätä kultaa hyödynnetään ja meidän myös sitä paikallistasolla tätä käytettäisiin enemmän julkisessa ja yksityisessä rakentamisessa Kuusamon keskustassa. Puu- ja hirsitalon rakentaminen ja hirsin rakentaminen kaupunkikuvassa olisi mitä pitäisi suosia Kudansjärven mallilla. Ja toivottavaa on, että tässä tehdään tämä monimuotoisuuteen kestävällä tavalla tämä metsätalous. Mutta ymmärrän sen kokonaismerkityksen paikkakunnalle. Ja on se hyvä, että me jossakin päin maailmaa ymmärrämme puhdat vesien arvot, että tulevaisuudessa se ihan hyvin voidaan olla sen veden tuottaja noin muiden alueiden maailmassa, missä tämä puhdas vesi on saastunut ja katoava luonnonvara, niin voimme sitäkin käyttää hyväksemme. Ja meidän villiruokapohjaiset luonnontuotteet, niin kaikki mitä me tulevaisuudessa tuotetaan täällä alueella menee maailman markkinoille ja se tuo kestävää pitkäaikaista elinkeinoa tuotantoa tänne alueella, työpaikkoja muun muassa matkailuun ja kaiken muun ohessa.
että kannatan tätä kaupunginhallituksen esitystä, vaikka tunnettuja varaumia siihen henkilökohtaisesti on ollut ja toivon, että ne sitten 8 vuoden päästä niin tarkistetaan parempaan suuntaan. Kiitoksia. Kiitos tästä ja että on valittu tien. Kiitos puheenjohtaja. Täällä on tätä menettelytapaa kauheasti kehuttu, mutta minusta se on kyllä ollut kaikkea muuta kuin hieno. Että lautakunnan jäsenenä niin ei voi kuin ihmetellä ja siinä pyöreänä katsellut kaupunginhallitus ja kaupunginjohtaja, myös se meidän edellinen, eli kaksikin kaupunginjohtajaa, niin kävelet useamman kerran meidän asiantuntijalautakunnan yli, että minusta se on erittäin surullista ja vähän säällittävääkin, että tällä lailla on tehty. Että minun mielestä meillä on ollut erittäin hyvä ja asiantunteva lautakunta ja minusta se on edustanut paremminkin tätä koko Kuusamon näkökantaa kuin mitä meidän kaupungin hallitus, mutta tämmöinen kuuntelemattomuus ja nyt näyttää olevan muotia tuolla suuressa maailmassa, niin eksipä ei sitten täällä meilläkin. Tässä tiettyjen tahojen on annettu vaikuttaa erittäin runsaasti tähän kaavaan, että rukaan muutamaa matkailuyritystähän tässä on kuultu joka välissä, että miten on näiden maanomistajien kuulemisen laita, että onko heille järjestetty yhtä paljon ja erikseen kuulemisia ja tapaamisia kuin näille muutamille rukan yrittäjille. Että tämä ei tunnu koko Kuusamon kaavalta, vaan tämä on lähinnä rukan kaava, rukan muutamien yritysten sanelema kaava. Että tämä en tunne tätä omakseni. Nämä rukan yrittäjät vastustaa näitä kaivoksia ja väittää, että ne heikentää alueen imagoa. No kuitenkin sitten nämä rukan yrittäjät on innolla menossa tähän Lapin aluemarkkinointiin mukaan. No mitä siellä Lapissa on? Useita kaivoksia ja lisää suunnitellaan. Eikö sieltä löytynyt vasta lisää kultaa? No eikö se Lapin imago kärsi näistä kaivoksista? Onko se vain Kuusamossa? No entä Vuokatti? Vuokatin matkailussa ei ole minun mielestä näkynyt minkäänlaista notkahdusta, vaikka siellä on meidän ehkä historian pahin ympäristötuho ollut meneillään. Miksi siellä ei ole imago kärsi? No minä väitän, että siksi, koska siellä on eri elinkeinojen yhteensovittaminen onnistunut paljon paremmin kuin täällä meillä Kuusamossa. Ilman sanelua ja pakottamista. Siellä matkailuyrittäjät on ollut paljon maltillisempia ja ne on ymmärtäneet myös muiden elinkeinojen tarpeen ja olemassaolo. Tästä VR1:stä, ehkä tästä RM:stäkin, että no, tuleeko siitä sitten jonkinlainen reservaatti, jossa nämä viimeiset asukkaat sitten aidataan ja esitellään heidän nähtävyytenä turisteille. Että muuta nähtävää siellä ei kyllä enää ole. Kiitos tämän kaivosprosessin, etenkin viime aikoina siellä on ollut erittäin aktiivista metsätaloustoimintaa, että minä en ymmärrä, mitä siellä enää on suojeltavaa. Tämä on mielenkiintoinen asia kyllä. Että jos halutaan olla huolissaan niistä vesistöistä, niin eikö se tuo lentokenttä pitäisi siirtää eri paikkaan, koska se on pohjavesialueella. Et se kai minua huolestuttaa eniten. Se on varmaan meidän pahin uhka tällä hetkellä, meidän puhtaille vesille. Että se kai mehän voitaisiin se tässä yleiskaavassa siirtää näpätä johonkin vähän parempaan paikkaan. Että en tiedä, pitäisikö se siirtää jo tuonne Posion tai Taivalkoskin puolelle, että sieltä löytyisi sellainen alue, että se ei ole niin uhkaava. Sitten tuossa oli äsken joku virhe tehty tuolla, niin minä toivon myös, että tämä kaavamääräys tästä poronhoidosta on virhe, koska täällä yleiskaavamääräys 4 tässä selostuksen sivulla 49
sanoo, että metsän uudistamisessa ja matkailutoimintojen sekä reitistön sijoittamisessa on otettava huomioon porotalouden tärkeät kohteet, kuten erotus- ja ruokintapaikat sekä pyyntiairat. No täällä on tehty muistutus sivulla 37 tästä, että tämä poistettaisiin tarpeettomana. Ja todetaan, että poronhoitolaki turvaa poroelinkeinon toimintaedellytykset Kuusamossa ilman erillistä kaavamääräystä. Seuraavalla sivulla tämä kaavoittajan vastine on todella mielenkiintoinen. Poronhoitolaki turvaa poronhoidon valtion mailla, mutta ei yksityismailla, ja siksi määräys on tarpeellinen. Tiedättekö, mitä poronhoitolaki sanoo? Poronhoitolaki sanoo, että 31 pykälässä sanotaan, että poroja on hoidettava siten, etteivät ne pääse viljelyksille ilman maanomistajan, taikka silloin, kun hallintaoikeus kuuluu muulle kuin maanomistajalle haltijan lupaa, eivätkä aiheuta vahinkoa metsän uudistusaloilla oleville taimikoille tai muutenkaan aiheuta tarpeettomasti vahinkoa maa- tai metsätaloudelle. Poroja on lisäksi hoidettava siten, etteivät ne pääse puutarhoihin, vakinaisten asuntojen pihoihin tai muille erityisen käyttöön otetuille alueille. Onko meillä kaavoittaja laittamassa poronhoitolakia uusiksi vai onko tämä kuusamalainen versio nyt? Et mä todella toivon, että tässä on virhe. Jos tämä ei ole virhe, niin sitten minä esitän, että mennään poronhoitolain mukaisesti. Eli se kaavomääräys, siinä todetaan vain, että poronhoitolain mukaisesti. Sitten mä esitän myös, että tämä kaavoitus, kun tämä on tullut niin kalliiksi, koska tämä on vain rukalaisten kaava, niin tämä maksetaan myös niistä rukaan maankäyttökorvauksista, koska tämä kaavan hyötyhän menee vain rukalle. Ja sitten ihan viimeisenä esitän vielä, että tämä palautetaan yhdyskuntatekniikan lautakunnalle sinne 1.6. tilanteeseen. Kiitos, ei tällä erää muuta. Kirjallisesti kiitos. Tässä oli kysymyksiä. Joo, itse asiassa tosiaan sen yleiskaavamääräyksessä, niin jossa puhutaan metsän uudistamisesta tai porotalouden toimintaan kehittämisedellytysten turvaamisesta, niin siellä sanotaan tosiaan, että metsän uudistamisesta matkailutoimintaan sekä reitistön sijoittamisessa on otettava huomioon porotalouden tärkeät kohteet, kuten erotus- ja ruokintapaikat sekä pyyntiaarit. Tämähän se oli se kaavamääräys, josta sanoin. En oikeastaan näe näissä asioissa ristiriitaa. Kyse on siitä, että alueella on useita elinkeinoja, joidenka tulisi siellä mahtua olemaan sulassa sovussa, kun jokainen ottaa huomioon sen toisen elinkeinon edellytykset. Eli tämähän viittaa tämä kaavamääräys siihen, että porotaloudessa on erilaisia paikkoja, on vähemmän tärkeitä paikkoja ja enemmän tärkeitä paikkoja. Eli ne hyvin tärkeät paikat elinkeinon kannalta, niin niitä pitäisi ottaa huomioon. Sitten taas vastavuoroisesti tietysti sen porotalouden pitää ottaa huomioon niitä asioita, mitä luitkin sieltä poronhoitolaista. Mika jatkaa. Mika on kuusamolainen ja vittiytynyt porokysymyksiin. Puheenjohtaja,
Kauhajana on ollut vasta neljännes vuosisadan täällä. Muksut on syntynyt tänne, mutta minua ei täällä vielä lasketa kuusamolaisia. Se on mua opetettu. Mutta tästä, että ketkä hyötyy tästä kaavasta. Kyllä hyötyjiä on koko Kuusamo ja kuusamolaiset ja kuusamolaiset elinkeinot. Tämä alkuperäinen tarkoitushan oli löytää ratkaisu siihen, että mihin Kuusamon valtuuston, Kuusamon kaupunginvaltuuston mielestä esimerkiksi tätä kaivostoimintaa nyt sitten voi sijoittua. Tietenkin täytyy edelleenkin olettaa, että ensisijainen juttu on se, että missä sitä malmia on. Tämä ei edes kuusamolaiset päätä, mihin kaivos tulee kartalla ilman sitä malmiota, vaan kyllä se malmio ratkaisee ensin sen kaivoksen. Ja tämän tyyppisiä, kun tämä juomasuotaistelu oli, niin niitä ei kestä paikkakunta. Ja se energia, mikä menee siihen taisteluun, pitää suunnata kehitykseen ja positiivisiin asioihin. Ja myöskin täytyy sanoa tässä nyt julkisesti semmoinenkin asia, minkä kuulin aikaisemmin kaivoksen vastustajilta, että ei se haittaa, tehdään nyt joku kompromissi ja sitten kun kaivos tulee, niin löydetään keinot vastustaa sitä. Ei se mene myöskään niin, vaan nyt on kompromissi löytynyt ja sitten jos kaivostoimintaa edelleen sieltä erittäin hyviltä malmioilta löytyy riittävästi sitä mineraalia, sinne voi se kaivos sijoittua. Eli kyllä hyötyjiä pitäisi olla koko Kuusamo ja maa- ja metsätalousmatkailutulo, ne on yhtä suuria suurin piirtein. Ei tämä pelkkää matkailua ole. Tosin iso merkitys. No niin, tässä meidän käsittely jatkuu ja valtuutettu vähän. Arvoisa puheenjohtaja, valtuutetut. Silloin kun tuli tämä luonnos nähtäville, niin silloin oli kyllä tuttu tuosta maanomistajan ja metsänomistajan näkökulmasta, että on se hurja paikka, että jos näin menee läpi. Mutta onneksi tämä on tuossa matkan varrella vaan jalostunut ja tästä on tullut. Maanomistajan ja metsänomistajan voi olla hyvin levollisella mielin sikäli, että ainakaan tällä hetkellä siinä ei näy semmoisia kompastuskiviä, mihin voi kaatua. Metsätalous, että sallii metsätalouden ja metsät kasvaa ja meillä on kestävä metsätalous. Mikalle voisi sanoa, että meidän metsiä hoidetaan hyvin ja niin ne kasvaa ja meillä on enemmän puuta kuin koskaan ennen meidän leikkaa, mitä tuolaisi ollut. Et siinä mielessä niin on ihan hyvä asia, että näin on menty ja on huomioitu metsätalous. Samoin kuin maatalous on nähty kanssa. Tuo porotalouteen otetaan sikäli kantaa, että olen keskustellut tästä alueen poroisäntien kanssa viimeisten päivien aikana ja tuo mitä Tiina esitti, porohoitolaki on vahvallakin. Siinä ei ole niinku kahta puhetta, että miten se menee. Mutta mikä tuo kaava merkintä on, niin me ymmärretään juuri näin, että se on ne ruokintapaikat, erotusaidat, mikä ympäristössä ja välittömässä läheisyydessä tämä kaava merkintä olisi niinku voimassa. Ja ne paikathan on vuokrattu. Onko ne sitten poroomistajilta, yhteismetäinen metsähallitusta, ketä ne onkaan. Ne on vuokramaita. Ja se on varmaan kahden kautta sitten se, että miten ne sillä toivat. Mutta emme näe sitä niinku sillä tavalla, että se, enkä usko, että tämä tarkoittaa sitä, että mä nyt olisi siellä joka paikassa tuo kaavamääräys. Eli ei siinä mitään ristiriitaa ainakaan me nähdä merkinnän kanssa. Et siinä mielessä niin en oikein ymmärtänyt Tiinan mielipidettä, mutta meillä kaikilla on omat mielipiteemme. Sinällään niin kuin maanomistajana, porotalousyrittäjänä ja muuta, niin olen valmis hyväksymään tämän kaavan. Kiitos tästä. Sitten täällä on vielä sen verran, että kesä valmis haluttu, niin Tuomila, Raapunki, Korjassa, Rannetaan, Mitlöön. Herra puheenjohtaja, kuten tässä aikaisemminkin ja esimerkiksi Kallonin Heikki totesi tuossa, että yksi ratkaiseva asia on maanomistajan kanta ollut tässä yleiskaavassa ja se on myös allekirjoittaneella ollut yksi painopiste siinä, että maanomistajan ei tule kärsiä tästä. Se
se mitä Johan Solta on taistellut, se on demokraattisesti päätetty ja mun mielestä se on niin kuin loppuun käsitelty ja siihen niin kuin yksityiskohtana ei enää niin kuin tässä vaiheessa kannata palata. Sen verran jäi kuitenkin vaivaamaan tuossa nyt, kun Tammijärko esitti pöydällepanoon ja silloin sitä asiasta ei pystynyt keskustelemaan, koska keskusteltiin vain pöydällepanosta. Niin haluaisin nyt vielä kuulla toisen kertaan nyt sitten ne perustelut siihen, että miksi tämä marssijärjestys on sitten kuitenkin tämmöinen. Onko siinä joku taloudellinen merkitys? Käsitin Jarkon puheesta sen, että tämä Kuusmon matkailukaava olisi ollut nopeammin valmistelussa ja esille saatavissa, ja joka ei siitä huolimatta olisi poistanut sitten tätä yleiskaavaa tulemasta ja toteutumasta ihan semmoisena, niin kuin se tässä esitetään. Että, näetkö Jarkko myös, että tästä on kaupungin suurimpia kustannuksia tulossa, kun tämä viedään tässä järjestyksessä vai? Ja osaatko mikä on myös tähän vastata, että mielellään kuulisin tarkemmin näitä perusteluita. Kuten sanoin, en yleiskaavaa vastustava, että tätä on niin siihen pisteeseen hyvässä kompromississa menty, että se on hyväksyttävissä. Tähän haluaisin vähän perustella. Kiitos. Niin, kesäkuun alussa yhdyskuntatekniikan lautakunta jätti sen Rukan välialueen kaavan pöydälle. Ja minä tulin siihen käsitykseen käytyjen keskustelujen pohjalta, että lautakunta ei aio käsitellä yleiskaavaa valtuuston linjausten mukaisesti. Sen vuoksi tämä menettely meni tällä tavalla. Minä lähdin siitä, että minä noudatan valtuuston päätöksiä. Eli silloin vuosi sitten valtuusto minusta selkeästi linjasi tämän yleiskaavamenettelyyn ja lautakunta ei aikonut siihen sitoutua. Puheenjohtaja, vielä lisäksi tässä käsittelyjärjestysasiassa on minun mielestä kaksi oleellista kysymystä. Ensinnäkin yksi se, millä taataan, että Ruka Kuusamo osa yleiskaavaa, joka on tätä nyt käsittelyssä olevaa yleiskaavaa huomattavasti tarkempi, jossa on muun muassa tilakoon kiinteistökohtaiset rakennusoikeudet määritetty Kitkan ranta-alueelle. Millä taataan, että ne rakennusoikeudet ja laskennat tulevat lainvoimaisiksi aikana? Se on se yksi kysymys. Ja taas tämän yleiskaavan puolelta olen ymmärtänyt, että on tärkeää, millä varmistetaan, että Ankka ja Ankan määräykset ovat myös Ruka Kuusamo osa yleiskaavan alaisuudessa voimassa. Ja nyt tämä elyn lausunto, kun sitä kysyttiin aiemmin, haluttiin, että Ruka Kuusamo käsitellään ensin, niin millä varmistetaan, että myöhemmin tuleva yleiskaava, se Ankka, saadaan voimaan siellä Ruka Kuusamo kaavassa. Nyt lautakunta, niin kuin kaupunginjohtaja totesi, jätti pöydälle Ruka Kuusamo kaavan, jolloin asia kääntyi juuri toisinpäin. Myöhempänä ja tarkempana osa yleiskaava tulee voimaan lainvoimaisena sitten aikanaan, mutta se vaatii sen uudelleen nähtäville panon, koska siihen täytyy yksi laittaa tämä RM1-merkintä, mitä se tuottaa tai millä tavalla se sinne rajataan, niin on sen ajan kysymys, mutta joka tapauksessa se tulee määräyksenä varmasti voimaan ja Sitten lautakunta kävi kovan keskustelun tätä maa- ja metsätalouteen liittyvistä maisematyölupa-asioista. Jos niihin tullaan tekemään muutoksia Ruka Kuusamon kaavaan, niin se vaikuttaa, se on niin oleellinen asia, että se joka tapauksessa pitää sen takia asettaa uudelleen nähtäville. Se menee joka tapauksessa nähtäville ja aikanaan sitten, kun se on nähtävillä alueella, tuodaan valtuustoon, niin se saa lainvoiman ja siellä on antamääräykset voimassa. Eli tämä, siis näitä voidaan käsitellä kummin päin vaan. Elylausunto on nyt pyydetty mukainen silloin, kun oletettiin, että Ruka Kuusamon kaava on ensin tulossa valtuustoon. Niin, kiitos ja Tammi vastaa sitten, kun on oma puheenjohtaja. Hyvä. Ja mennään eteenpäin. Niin, arvoisa puheenjohtaja, niin
Niin. Aloitan ensin tuolta, kun täällä on niin hehkutettu tämä hyvyyttä ja on pikkusen arvosteltu, niin ensinnäkin kaavan ja halkoehtoja. Mulla oli pari vuotta sitten tilaisuus tuolla Lahdessa henkilö, joka oli kaavoituksessa ollut aika paljon tekemistä. Mä erikseen kyseltiin sitä, kun tämä oli meillä niin ajankohtainen, niin tämän tason kaavoista, niin hän antoi mahdottoman hyvää ohjeen. Niin vähän kuin mahdollista merkintöjä, niin homma pelaa. Niin ajatelkaa, ja toinen mikä kaavoituksella on tarkoitus mahdollistaa toimintoja, eikä kieltää toimintoja. Mikä meillä nyt on lopputulos, niin pelkkään pahinta. Meidän kielot ei ole edes sopinut yhdelle kartalle, vaan niitä on pitänyt kolmelle kartalle panna. Ja nyt täällä hehkutetaan, että nyt se lähtee kaikki niin. Tuossa selostajyhteyksessä tuosta rakennusoikeusta muista, niin tuli kuvaa, että meillä on jonkunlainen pelko, että nuo kaikki järven rannat muutamassa vuodessa ympäri pitäjää rakennetta. Että on se nyt hyvä, kun me saadaan sinne määritykset, että miten sinne saapi lupin. Mä epäilen, että täällä on kieltoja niin paljon joka elinkeinolle rakennettu, että valitusrumpa ei kun kiihtyy. Mutta ei mulla alkaa minun yrittäjäuraa olla finaalissa, niin ei mitään, kyllä minä tämän kanssa elän ja minä en ensimmäistäkään valitusta, en kenenkään toiminnasta laita liikkeelle, että se ei niin kuin pelkona ole, mutta ihan täytyy sanoa, että kyllä mä oon tähän kaavoitukseen ja näin kaavoihin pettynyt. Minun lempilapsi on semmoinen kuin GE-alueet ollut tuolla. Ne elää, kun liikkuuko herkon se uunin pohja niin tuolla on muun muassa kivipiskamo pohjoispuolella kaupungilta ostettu palstamo. Se pikkusen hipasi, mutta nyt se on mennyt vielä pitkästi naapurin puolelle tuo GE-alue, joka tarkoittaa valtakunnallisesti merkittäviä moreeni- tai kallioesiintymiä, niin minä olen halunnut sen, että se asiantuntija, joka lähtee, minä vuokraan linja-auto, lähdetään kattoon Juurikkavaaraa ja ajetaan hittaasti sitä, että kun mennään sitä metta-autotietä, niin se on molemmin puolin niin merkittävä, että kehitään kahtoa. Sitä hienosti kasvavaa taimikkoa. Savimaata, ei ensimmäistä kuutiota isompaa kiveä ole. Siellä ei ole soraa, ei mailla, ei halameilla. Eikä siellä ole muuta. Meillä on kartoissa tuolla tuhansia hehtaaria tämmöinen. Ja minä tiedän tarkalleen mikä on, ja se on, mutta mistä kautta sillä perusteella, ja kyllä mä tiedän sen nyt, että se on sieltä tullut korkeimmista valtakunnan kautta. Mutta mistä ne on tullut sinne? Eli niille alueille sattuu, ne on meidän malmialueiden ulkopuolella, kuinka sattuukaan niillä alueilla esiintyy just mitä timantti esiintyy. Että kukaan ne uitti sinne ja minkälaisella päätöksellä ne on aikanaan sinne tullut. Mutta siellä on tuhansia hehtaareja. Siis minä sanon, että minä olen niin pettynyt tähän valtakunnan kaavoitushommaan, että ei pettynyt voi olla. Ja meillä ne tosiaan itse rakennetaan lisää niitä samoja kieltoja, kolme kartallista. Mutta ei mitään, tällä voidaan mennä ja mutta niin kuin Jarkolta tulee tarkempi vastaus, mutta todennäköisesti niin eihän mehän mennä. Mutta Rukankaavalla outella, että tämä saati laivuoma, tämä kaava, se on mitä todennäköisemmin se valituskierrot, mutta ei ainakaan minun toimista. No niin, kiitos tästä ja nyt on seuraava puheenvuoro valtuutettu Saapi. No niin, arvoisa puheenjohtaja. En ole ollut ytimessä tätä hommaa rakennussa. Ja sitten minä vähän niin kuin makron tästäkin asiasta keskustelen. On kyllä kentältä tullut paljon palautteita ja yrittänyt viedä niitä kentältä tulleita palautteita näille neuvottelijoille, jotka ovat työryhmissä. Tulee mieleen kyllä ensimmäisenä se tähänkin liittyvä osio, joka käytiin Juomasuon pyvasta. Kuinka olimme eri urasia kaikki tässä salissa? Tuntuu, että ei mitenkään se käy. Tuli yksimielinen päätös. Ne 10 vuodet, joita tässä salissa on tullut olkua töissä, niin kyllä siihen liittyy monia karvaita tappioita, monia hyviä tunteita, miten on saanut eteenpäin asioita, mutta kokonaisuudessaan Kuusamossa on
hoidettu asioita hyvin ja kun tulee oikein tiukka paikka, niin meillä on löydetty se yksimielisyys. Niin tässäkin asiassa ja sanoisin, että jos yksikin nurkka avataan tästä, kun on toiveita, niin täällä kun parvella tai tuolla kentällä, että pitäisi jotakin muuta. Näin pitkän työn, mitä olette tehneet, viranhaltijat, konsultit ja hallintoihmiset, kyllä sitä täytyy kunnioittaa, että tämmöiseen näinkin pitkälle menevään yhteisymmärrykseen, mitä nyt käsitellään, on viimeinkin päästy. Tämä on sitä kuusamolaista asioiden käsittelyä. Ymmärrän kyllä nämä muutamat kriittiset mielipiteet, niiltä ei välttyä koskaan silloin, kun on monitahoista asiasta ja kompromissista kysymys. Minä onnittelen tästä pitkästä ja hyvästä työstä, mihin lopputulokseen olette päässeet, ja olen sitä mieltä, että hallituksen esitys pitää nyt hyväksyä. Kiitoksia, ja seuraavaksi hallitus. Oletko samaa mieltä? Hyvin pitkälti. Osittain. Arvoisa puheenjohtaja, tietysti osukin nyt Paulin puheenvuoro, niin edellisiin ja sitä edellisiin puheenvuoroihin, niin huvittavaa tietysti kuunnella sitä, kun kepu ruoskii itseään. Puolueellahan on jokaisessa lautakunnassa ja toimielimissä sekä puheenjohtajan paikat että myös enemmistö. Eli tästähän olisi voitu tehdä ihan mallisuoritus, mutta ilmeisesti näin ei ole aivan kaikkien keskustalaisten mukaan tapahtunut. Tämä on pääpiirteissään oikean suuntainen ja hyväksyttävissä, mutta muutamia valuvikoja pieniä siellä on, joihin esitän muutosesityksen, joka kuuluu seuraavasti. Tuulivoimaloiden minimietäisyydeksi lähimpään asutukseen, mukaan lukien loma-asunnot, on sitovasti päätettävä 2 kilometriä, ei siis ohjeellisesti. Edelleen väärät ja vanhat väestöpohja- ja väestöennustetiedot on oikaistava oikeiksi ja ajantasaiseksi. Metsätalous on nostettava elinkeinoalana ykköseksi, minne se kuuluukin, eikä sen merkityksen arviointi saa jäädä vain rivimaininnaksi. Siellähän on huomattavasti pitempiä litanioita lueteltu täysin marginaalisista elinkeinomuodoista, jos niitä verrataan metsätalouteen. Myös puolueet on laitettava suuruusjärjestykseen. Nyt ne on mainittu järjestyksessä, mikä ei ole mitenkään perusteltavissa. Lisäksi kaavamääräysten kohta 8 on poistettava kokonaan. Rannan virkistyskäyttö ei saa paisua yleiseksi yksityismailla rakennuspaikan ja rannan välissä. Myös pienten lampien rannoille rakentaminen on mahdollistettava, koska luontopainotteiset harrastusaktiviteetit tarvitsevat niitä tukikohtinaan ja niille on myös selvää kysyntää, mikä edistää metsäomaisuuden myönteistä arvonkehitystä. Edelleen rakentamisen yksikkörajoitukset haja-asutusalueella on 2-kertaistettava sekä maatilakäsite laajennettava myös muihin maaseutuelinkeinoihin tässä suhteessa. Esitys ei hirveitä kysymyksiä tullut, mutta esitys on vielä eteenpäin ja kirjallisena kiitos. Sitten mennään eteenpäin. Valtuutettu Tammi. Joo, kiitos puheenjohtaja. Ensin tuohon Vesa Ruukaisen kysymykseen ja siihen vastaukseen, mitä kaupunginjohtaja olisi. Vähän sekavaksi tämä nyt menee. Ensinnäkin me ei edetty kesäkuussa niin tätä välialueen kautta syksyllä, joko elokuussa tai syyskuussa. Ja syy oli se, että maankäyttö- ja rakennuslaki puuttuu.
tällä hetkellä tietoliukkaan tässä kuussa tulee se päätös. Se tulee helpotuksia näihin maisematyölupaan asioihin. Se oli ainut syy, mikä takia meidän tuttuu. Välialueen kaulat pöydämme. Ei todellakaan olla mitään valtuuston linjaa siinä muuttamassa, vaan se on se ainut syy. Ja sanotaan kysymästä kustannuksista, niin tokihan se nyt kun tämä asia ei jäänyt pöydälle ja tästä tehtäviin päätös, niin tokihan se välialueen kaulat laatuille maksaa enemmän, koska se pitää purkaa ja ottaa uudestaan sen nyt. Mutta en tiedä, onko siinä merkittävästä kustannusperusta kuitenkaan kysymys. Mutta tästä ei se prosessi, niin sen verran voi todeta, että se on ihan hauska, että me pystytään täällä hymyssä sinun nykyään keskustelemaan näistä asioista. Jossakin vaiheessa oli jopa vihamielinen ilmoitettu. Minulla on kuitenkin valitettavasti ollut tapahtunut suhtautua aika vakavistuneen kaavoitukseen liittyviin kysymyksiin. Minusta kaavatakka ei ole semmoinen paperi, mihin piirrellään mielivaltaisesti tukkoja tai kuinka näin. Tämä kaava, mitä nyt esitetään ja ollaan hyväksymässä, niin tämä on niin syvästi ristiriidassa minun oikeuskäsityksen kanssa, että minä en voi mitenkään olla tällaista hyväksymässä. Tässä on niin paljon ollut näitä lukuisia menettelyvirheitä ja hyvin todennäköisesti tämä ei tule lainvoimaan saamaan. Ja sen takia minä nyt tuossa tiedotelmaksen esityksessä oli monta kohtaa, että minä kannatan sitä siltä osin, että tätä kaavaa ei hyväksytä, vaan se palautetaan yhdyskuntatekniikan lautakunnan käsittelyn tilanteeseen 1.6. Ja käsitellään sitä eteenpäin Kuusamon hallintasäännön mukaisesti tavallaan se käsittelyn järjestyksessä. Mä miten tässä nyt se menee, että onko tämä yhteinen esitys sitten näin? Tiedonhakseen esitys, jossa on kolme kohtaa. Kannatan siltä osin, voitte kaavaa ei hyväksyä tässä. Eli porohoitoa ja näitä rukaan määrätoimia. No tietenkään semmoisia yksityiskohtia ei tässä pidä mennä. Minä esitän, tai siis esitän ja kannatan, että tuota ei hyväksytä tässä muodossa. Mennään eteenpäin, eli valtuutettuja. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Ensinnäkin muistin järjestykseni mielestäni Pelimäättä hyvin ansiokkaasti avasi tämän poroharjoitusaikojen kysymystä ja siitä ja kaavoittajat myös, että mielestäni Kirmas ei siitä nyt ihan ole ymmärtänyt sitä tilannetta, mikä sen kentällä on. Ja poroharjoitus mahtuu Kuusamoon, kuten aikaisemmin on todettu, niin hyvin. Se on osa alkuperäisiä elinkeinoja, sitä tulee ponneuttaa. Ja mitä sitten tulee tuohon, että vain niin sanotusti rukan yrittäjät. Kyllä jos kaikki, ymmärtääkseni, valtuutettuina ovat lukenut sitä kaavamateriaalia läpi, siellä selkeästi näkyy, että kuusamolaisia ihmisiä, ympäri pitäjää, mökkiläisiä, kuusamolaisia mökkiläisiä, ulkopaikkakuntalaisia, Kuusamosta kotoisin olevia eri elinkeinojen yrittäjiä, kalastajia, ammattikalastajia, virkistyskalastajia, poromiehiä, poropaliskuntia, yljyruokayrittäjiä ja ynnä muita on ollut kriittinen kaivotoimintaa joka vaiheessa. Myös siellä, kuten aikaisemmin on mainittu, niissä asukas- ja eri kyselyissä siellä selkeästi tulee ilmi se, että Kuusamoon ei he toivo kaivostoimintaa kyseisille paikoille, missä tällä hetkellä tämä keskustelu pyörii. Ja joitakin mielenkiintoisia kommentteja on kuultu tässä keskustelussa, joita jaa niitä näkemyksiä, mitä on kuullut esimerkiksi näistä kommenteista tähän aiheeseen, mutta ei siitä sen enempää tässä. Mä korostan sitä, että jos lukee ne kaikki kaavalausunnot läpi, niin selkeä enemmistö on sitä mieltä, että tämä esitetty kaivostoiminta niin kyseisille paikoille, mistä on puhuttu, niin ei ole suotavaa. Eikä se ole mitään yksittäisiä yrittäjiä sitä, vaan siellä on laajapohjainen enemmistö takana, joka tulkitsee näin. Ja olisi toivottavaa, että jatkossakin nämä heitot, että leimataan, että se on joku pieni porukka, niin pysytään siitä
mitä nämä asiapaperit osoittaa, että se on laajapohjainen enemmistö tätä mieltä, missä lausunnot osoittaa sen, lausunnot näyttää sen. Ja mitä tulee tuohon Tammen kommenttiin, niin miten Mankinenkin sen totesi ja kaupunginjohtaja, niin lautakunta itse jätti välialueen kaavan Rukakuusamo osa-alueessa kaavan pöydälle, ja silloinkin todettiin, että jo tämä maisematyöluvan poisto aiheuttaa sen, että kaava tulee uudelleen nähtäviin. Ja ehkä tämä lautakunta itse on jo päättänyt sen aiheuttaa uudelleen nähtäville, sillä että se jätti sen pöydälle Tammen johtamaan lautakunta. Ja nyt sitten se kritisoi sitä, että siitä tulee kustannuksia. Ja on tämä mielenkiintoista poliittista retoriikkaa, mitä harrastetaan tämän asian ympärillä. Itse olen jättänyt pöydälle ja sanonut, että siitä tulee kustannuksia. Tämä on hyvin kaupunginjohtaja ja yhdyskuntajohtaja tämän prosessin huomioon. Tämä on hyvä, että tämä asia päätetään nyt ja näin mennään. No niin, kiitos tästä ja valtuutusta. Joo, kiitos puheenjohtaja. No, tämä kaava on tämmöinen ja en tiedä, onko tämä hyvä vai välttämä, mutta minäkin olen tämän vähän valmis nielemään, vaikka vähän vastaan potkiin. Kyllä minäkin sen verran ritikkiä antaisin, että olen tietenkin yhdyskuntatekniikan lautakunta voinut vielä loppuun, kun aloittikin niin kuin yleensäkin. Ja kyllä se ensimmäinen, kun tätä lähdettiin viemään, ne ensimmäiset kaavamerkintät, niin kuin Kallunkin, vai veliko se siitä mainittiin, niin kyllähän ne oli vähän yhden elinkeinon sinne asettamia varmaankin niin, että kyllä sinne ei ollut muille elinkeinoille paljon annettu sijaa, mutta se onneksi muuttui tässä viimeisen puolen vuoden aikana. Ja ensimmäisenä minua lämmittää se tuolla haja-alueella se kantatila periaatteesta luopuminen ja sitten se, että niitä vapaa-ajasuntoja on helpompi muuttaa vakiasunnoksi. Vaikka osa meidän virkamiehistä on tähän vähän luivasti suhtautunut, kun tätä asiaa on esitetty muuten, mutta pienellä väräystyksellä niin olen tämän valmis hyväksymään. No niin, kiitos tästä erittäin. Kiitos puheenjohtaja. 19. päivä lokakuuta pidettiin viranomaisneuvottelu, jossa oli muun muassa Pohjois-Pohjanmaan liitto ja Pohjois-Pohjanmaan elinkeino-, liikenne- ja ympäristökeskuksen viranhaltijat, jotka ohjaa maankäytön suunnittelua meidän alueella. Ja siinä palaverissa todettiin, että tämä kaava esitetyllä tavalla, mitä me kolme siellä heille kerrottiin, niin voidaan asettaa valtuustolle hyväksyttäväksi ja se kaava voi saada lainvoiman. Aika näyttää sitten, jos kaavasta valitetaan, mitkä ne päätökset on. No niin, ja sitten meillä on kaksi puheenvuoropyyntöä. Tässä vaiheessa oli Termas ja Murto ja onko muita sitten? Ei, mutta Valtuutie. Kiitos puheenjohtaja. Ensin jo perua tuo puheenvuoro, mutta kun tuo leitti minun nimen tuossa sanoi, pitää vähän vastata. Kyllä minä tunnen porohoitoa aika hyvin. Poroja vähän liiankin läheltä on väliä nähnyt. Toistan tämän kaavoittajan vastineen. Poronhoitolaki turvaa poronhoidon valtion mailla, mutta ei yksityismailla ja siksi määräys on tarpeellinen. Eli toisin sanoen, määräys annetaan siksi, että turvataan poronhoito yksityismailla. Mä oon erittäin huolissani, etenkin viljelijöiden, mutta myös metsätalouden vuoksi, että tämmöinen määräys annetaan Kuusamossa. Tällä ohjataan poronhoitoa yksityisille maille. Täällä on näistä kustannuksista puhuttu paljon. Kyllähän tässä on käytetty paljon aikaa ja rahaa, myös muut kuin kaupunki, että en tiedä kuinka paljon on rahaa laittanut nämä yritykset ja yhteisöt ja aikaa, energiaa, mitä tässä nyt on kaikkea mennyt. Käyttäneet tähän kaivoksen vastustamiseen ja kuusamolaisten pelotteluun. Jos tämä kaikki energia ja raha olisi kohdennettu Kuusamon markkinointiin, niin mitä sillä olisikaan saatu aikaiseksi? Sillä olisi saatu varmaan paljon enemmän hyvää kuin mitä tällä vastustamisella, näkyvällä vastustamisella. Aavi Saapungille sanoi, että yksimielinen päätös tehtiin yvasta, ei kaivoksesta. No niin, kiitos tästä. Ja seuraava puheenvuoro, Valtuutettu Murto.
se tänään on esitelty ja se on täysin hyväksyttävissä oleva, mutta se, missä me ei voida kompromissia tehdä, niin se on puhdas luonto. Ja siinä meidän pitäisi kaikilla olla sellainen tahtotila ja arvomaailma, että mietittäisiin, missä paikassa me saamme asua. Maailman pitkivistä meillä on jotain niin suurta, jotain sellaista, jota tullaan katsomaan kaukaa ja joka tulee olemaan tulevaisuudessa sellainen valtti, että näitä paikkoja ei ole enää maailmassa monta. Ja siksi sanoisin, että kaikki seuraavat päätökset, mitä me tullaan tekemään, me todella mietittäisiin niitä myöskin se, että meiltä jäisi puhdas jälki seuraaville sukupolville ja niille ihmisille, jotka tulevat meidän jälkeemme, että me säästettäisiin tämmöinen maailmankohta kuin Kuusa, joka on tosi ainutlaatuinen luontonsa puolesta. Ja miettikääpä, missäko paikassa on vielä juomakelpoisia vesiä. Ja niin, että ne päätökset, kun me tehdään, niin ne olisi kestävän kehityksen pohjaisia ja mietittäisiin sitä luontoa. Kiitos tästä ja nyt tästä varoitettu määttä. Arvoisa puheenjohtaja, tuohon prohotolakkiin. Prohotolakin ihan sanoo, että sen prohoito on sallittu niin yksityisellä kuin valtion mailla. Se ei kiellä sitä, eikä tällä kaavalla. Kaava ei voi mennä sen lain yli, että mä en tälle ohjata sitä prohoitoa, eikä prohotolakia. Mä näen niin, että siellä on kuitenkin laki on laki ja kaavalla ohjaava vaikutus. Ei tällä ei kielletä sitä. Seuraava vuoro on ollut erikseen. Meinasin jo olla asioissa ihan hiljaa, mutta en malttanut olla kuultua niin tuon viimeisen Anne Murron kommentin. Olen kyllä luonnon puolesta, mutta kyllä valitettavasti täytyy myöntää, että aina kun ihminen toimii, niin luonto siitä jollain lailla kärsii. Ei siitä pääse mihinkään. Ei tämäkään kaava sellainen ole, joka luonnon pelastaa, ei sellaista ole olemassa kanssa, kun ihminen täällä elää. Mutta elinkeinojen vastakkainasettelu kyllä pitää lopettaa, siitä ei muuten hyvää seuraa. Sen takia minä ehdottomasti kannata, että tehdään tästä päätös ja lopetetaan se, että elinkeinot syyllistää toisiaan. No niin, kiitos tästä ja muita puheenvuoroja. Havaitseni keskustelu päättyy. Ja tässä vaiheessa kiitämme ja asiantuntijoita ja ruvetaan tekemään päätöstä. Eli keskustelun kuluessa on tullut kaksi erilaista esitystä. Kortesalami esitti monta eri kohtaa, mutta sitä ei ole kannatettu. Eli se, tämä esitys raukeaa niiltä osin ja valtuutettu Kiermas on esittänyt kohdassa yksi, että kaava palautetaan yhdyskuntatekniikan lautakunnalle 1.6. tilanteeseen. Ja tätä käsittääkseni valtuutettu Tammi kannatti. Ja muita osin nämä vuoden 2 ja 3 yleiskaavan määräyksen poronhoidosta ja sitten näistä muukaan maankäyttä korvasta. Eli näitä ei ole kannatettu. Eli näin on ymmärrä ja ollaan kaikki tässä asiassa samaa mieltä. Eli nyt meillä on äänestyksen paikka on siinä, että hyväksytäänkö me kaava vai palautetaan viimeisen yhdistelutekniikan lautakunnan kunnolle 1.6. tilanteeseen. Eli tästä me äänestetään ja edelleen yleensä äänestyksessä kaupunkihallituksen pohjaehdotus on jaa ja Kiermaksen esitys on hyväksynyt kaikille käytännön. Ervasti Hannu. Joo. Matti. Joo. Pertti. Joo. Flöy. Joo. Heiskanen. Joo. Entilä Määttä. Joo. Hänninen. Joo. Härkönen. Joo. Juutinen. Joo. Kallunki. Joo. Karjalainen. Joo. Karvonen. Joo. Kemppainen. Joo. Kortesalmi. Joo. Käkelä. Joo. Käsmä. Majava, joo. Murto, joo. Mustonen Leena, joo. Tuula, joo.
Parviainen. Jaa. Poutanen. Jaa. Ronkainen. Jaa. Saapunki. Jaa. Saarela. Jaa. Siikaluoma. Jaa. Säkkinen. Juho. Jaa. Osmo. Jaa. Tammi. Umperi. Jaa. Tuopila. Ei. Turunen. Jaa. Tyli. Jaa. Törmänen. Jaa. Virtanen. Jaa. Tiermas. Ei. Palojärvi. Jaa. Pausa. Jaa. Jaa ääniä 39 ja ei ääniä 4, mutta mun hallituksen puheenjohtaja kyllä. Pykälä 40. Vieläpä vielä ei sitä pitää, kun minä en ole vielä löynyt tuota. Eli tämä pykälä 76 on nyt loppuun käsitelty. Ja nyt sitten aloittaa. Niin puheenjohtaja, ja tänne vielä on liittyen tämän pykälän. Hieman samansuuntainen, minkälaisia rievät miehet teidät on vajaa vuosi sitten, mutta vähän yleisesti. Voi kuitenkin. Kustannusrateisista yleiskaavaa ei tulisi hyväksyä esityksestä muodossa, vaan kaava tulisi palauttaa yhdistelytekniikan lautakunta ja käsitellä kuulutuksen hallintosäännön mukaisessa tavanomaisessa ja käsittelyssä yhdistyksessä. Kaavaprosessi aikanaan tapahtui lukuisia menettelytapavirheitä. Lukakuusilla matkailukaava olisi ollut järkevä käsitellä ennen kokoukseen yleiskaavaa. Eli keskuksen lausunnon mukaisesti. Kunnon yleiskaavutuksen ja tämän päätöksen jälkeen entisestä kaavamaksi. Koko kaavaprosessin lähtöasetelma on ollut virheellinen. Kaavan tarkoituksena on ollut lähtökohtaisesti yhden elinkeinon poissulkeminen. Kun tarkoituksena olisi pitänyt olla elinkeinon yhteensovittaminen. RM ja VR rajaustuttelua toteutuessaan aiheuttamaan kohtuullista haittaa maanomistajille. Erityisesti yrityksiä hankkijoille etenkin alemman kaavutuksen kautta. Kaava loukkaa perustuslain yhdenvertaisuuden ja omaisuuden suojan vaatimuksia. Kaava tulisi perustua kaavan merkittävän vaikutukset arvioivaan suunnitteluun ja selvityksiin, tutkimuksiin ja selvityksiin. Äänen rajaus eli niin auttamallinen laadittu hyvin mielivaltaisesti ilman minkäänlaista tarkoituksenmukaisen harkinta. Rajauksen tekeminen mittakaavassa yksilötasohankkeen on mahdotonta. Perusteet selvät 9.18.2015 jättämässä ihan edellisestä liikkeestä. Ylipäätään kaivosasian ratkaisun ja kunnonkokoisen kaavan kohdalla koko kunnan yleiskaavalla on erittäin epätarkoituksen mukaista. Mahdollisen kaivoshankkeisiin tulisi ottaa kantaa tapauskohtaisesti tarkan harkinnan ja tarkkojen selvitysten pohjalta. Eli sitten nyt hyvä asia, että se on käsitelty, niin onko valtuutetuilla, onko kaupunginjohtajalla. Eli se haasteturnaus lentopallossa, niin näillä näkymin ensimmäinen joulukuuta, niin laitetaan sähköpostiviesti, johon voikin ottautua sitten peliin. Ensimmäinen joulukuuta torstaina iltapäivä. Toivotaan laajaa osallistumista. Puheenjohtaja, ei ole sen kummempaa nyt tässä. No niin, jos ei mitään, niin tuota, seuraava valtuustokokku on nyt sitten joulukuun. Monesko päivä sen kokku on takava, eläkääpä lähtekö vielä. Kun valtuustokokkuus ei ole päättynyt, niin voi näitä vielä yhtään mitään. Eli et seuraava valtuustokokous pidetään. Sehän on yhtä kuin tiistai 13. päivä joulukuuta kello 9 alkaa ja sitä ennenhän meillä oli valtuuskunnan sitten silloin lupalaitoksessa näitä osia. Seuraava on sitten kokous, eli siellä myöskin päätetään sitten se valtuutettujen lukumäärä. Näitä osia.